No niin, kello taitaa meillä olla pykälässä, niin aletaan aloittelemaan tätä meidän illan tilaisuutta. Eli tervetuloa Sodankylän. Eikö kuulu? Mulla on täällä tämmönen kova ääninen. Nostetaan vähän ylemmäs, niin jos se sitten kuuluu. Kuuluuko nyt minun ääni yhtään paremmin? Hyvä. Toivottavasti kuuluu sinne eettereihinkin. Eli tervetuloa meidän ensimmäiseen kuntalaisraatiin. Mahtava nähdä, että teitä on livenä näin paljon paikalla ja toivottavasti on siellä kotikatsomoissa kanssa. Eli meillä tuolla Minna striimaa lähetystä meidän kotisivuille ja tallennetaan sitten sinne kunnan YouTube-kanavalle myös tämä tilaisuus. Niin ne, jotka ei paikalle päässeet, niin saavat sitten kanssa kuunnella. Minä olen Katja Aikio, viestintäpäällikkönä täällä kunnassa toimii ja tänä iltana koitan jaella puheenvuoroja mahdollisimman tasaisesti läsnäolijoille ja myös sitten tuolta kotikatsomoista tuleviin kysymyksiin. Niitä Henna meille nostaa esille ja panelistit pääsee vastaamaan. Eli tämän illan kulku on semmoinen, että meillä on tässä lyhyt alkuesittely osallistuva Sodankylä-hankkeesta. Illikaisen Henna on meillä koonnut vähän taustamateriaalia, jota on ollutkin jo tuolla meidän kotisivuilla ja muun muassa tuolla paikallislehti Sompiossa esillä tässä parin viikon ajan ja kertoo vähän tästä meidän osallistamisprosessista. Sen jälkeen päästetään meidän panelistit vastailemaan kiperiin kysymyksiin, joita on tullut ihan kiitettävästi meille jo nyt ja toivottavasti tulee lähetyksiä tilaisuuden aikana ja teillä kaikilla on mahdollisuus myös esittää kysymyksiä. Eli meillä on paneelissa tänään Sodankylän yrittäjien puheenjohtaja Marilla Makka. Tervetuloa ja kiva kun pääsit. Ja valtuustoaloitteen tekijä Pekka Heikkinen, kunnanvaltuuston puheenjohtaja. Ja tietenkin kunnanjohtaja Viljo Pesonen on meillä myös paikalla. Ja kunnanhallituksen puheenjohtaja Pyhäjärven Mikko. Ja sitten on Sodankylän kunnan kehittämispalveluiden edustaja Heikki Heinonen myös. Mukaan. Mutta pääsette te sitten paremmin esittäytymään kohta. Ihan lyhyesti minä vielä vien teidän aikaa, eli paljon ollaan saatu kysymyksiä nyt kunnan viestintään siitä, että miksi tätä valtuustoaloitetta ja tämän valmistelua on nyt pidetty näin paljon esillä. Ja tämä toki voi olla poikkeuksellista, meillä on aikaisemmin viestintä hyvin pitkälle painottunut tämmöiseen päätösviestintään. Eli asioista on kerrottu silloin, kun ne on tullut kunnanhallituksen tai valtuuston esityslistoille esimerkiksi ja sitten päätöksenteon jälkeen. Ja nythän meillä on uusi kuntalaki tullut 2015 ja nyt kesäkuun alusta sieltä viimeiset pykälät voimaan. Ja tämä uusi kuntalakikin edellyttää, että me annetaan teille kuntalaisille enemmän mahdollisuuksia osallistua asioihin jo ennen kuin ne on siellä päätöksenteossa. Ja siksi ollaan nyt tultu näin niin sanotusti isosti tämän asian kanssa esille, että me halutaan herättää keskustelua ja tämän illan tilaisuus on yksi osa sitä keskustelua. Eli päätöksentekoprosessi ei ole tässä vielä missään listalla, tämä asia ei ole ollut. Valtuustoaloite on tehty ja sitä tässä nyt valmistellaan ja tavoite olisi, että se saataisiin sitten valtuustolle kunnanhallituksen kautta nyt loppuvuodesta päätöksentekoon. Eli nyt on se aika ja paikka vaikuttaa. Ja toivottavasti keskustelua herää, mutta nyt Henna, ole hyvä. Tosiaan, minunkin ääneni ilmeisesti kuuluu sinne takariviin. Aina näin aluksi on varmistettava se, kun tekniikasta ei ikinä tiedä. Eli minun nimi on Illikaisen Henna. Olen nyt Sodankylän kunnan hallintopalvelussa vetämässä osallistuvaa Sodankylä-hanketta. Ja aluksi kerron hieman tästä hankkeesta, joka on tänä vuonna käyntiin lähtenyt tuossa huhtikuun alussa ja vuoden loppuun asti kestää tämä osallistuva Sodankylä-hanke. Ja hankkeen tavoitteena on lisätä kuntalaisten osallistumisaktiivisuutta. Ja osallistumisaktiivisuutta me lisäämme niin, että annetaan kuntalaisille mahdollisuus olla mukana vaikuttamassa siihen, että kuinka he haluaisivat osallistua. Ja haetaan kaikille ikäluokille sopivat osallistumistavat. Tosiaan sen vuoksi, että
kunnan päätöksenteko on murrosvaiheessa ja nyt kuntalakikin velvoittaa ja me kuntana halutaan vastata siihen velvoitteeseen mahdollisimman monipuolisesti. Ja eri-ikäisillä on erilaisia tapoja olla mukana. Nuorempia viehättää useasti sähköiset tavat enempi ja vanhemmat on sitten perinteisempien tapojen kannalla. Ja niihin molempiin kyselyihin halutaan vastata ja molempiin tarpeeseen. Ja huhtikuussa ollaan tosiaan lähdetty liikkeelle sillä tavalla, että ollaan työpajojen muodossa näitä uusia osallistumistapoja selvitetty. Ja ideoita on tullut todella paljon. Olen ollut hyvin iloisesti yllättynyt siitä, että kuinka erilaisia asioita ihmiset ovat keksineet. Ja ne on lähtenyt ihan karttasovellus-appsista kirjastoauton kehittämiseen. Eli hyvin monipuolisesti ollaan saatu ideoita. Sitten kohdennutummin näitä erilaisia osallistumisen muotoja on varhaiskasvatuksen puolella nyt kokeiltu ja aletaan kokeilemaan. Eli varhaiskasvatuksen puolella henkilökunta on tämän työn aloittanut päiväkodeissa ideoimalla, että kuinka vanhemmat voi olla mukana päiväkodin toiminnassa. Ja nyt syksyllä on otettu sitten mukaan vanhemmakki. Ja varhaiskasvatuksen puolella alkavat sitten testaamaan näitä uusia osallisuustapoja niin nyt loppuvuodesta. Ja tosiaan sitten ollaan viestitty vähän nyt eri tavalla ja kokeiltu uusia viestintämuotoja tässä hankkeen puitteissa, että mitkä tavoittaa ihmisiä kaikista parhaiten. Semmoinen hyvin positiivinen yllätys, mistä ollaan saatu paljon hyvää palautetta, on ollut meidän blogi Osallistuva Sodankylä, missä me ollaan hyvin nopeasti pystytty sitten kertomaan esimerkiksi valtuuston päätöksistä ja parhaimmissa tapauksissa ne on ollut sitten siellä jo samana iltana. Ja toinen uusi menetelmä on ollut sitten tämä Osallistuva Sodankylä Facebook-ryhmä. Eli Sodankylän kunnallahan on omat Facebook-sivut ollut jo pitemmän aikaa, mutta tämän ryhmän idea on sitten se, että tämä ei ole tiedotuskanava, vaan tämä on vuorovaikutuskanava. Ja olen ollut hyvin tyytyväinen siihen, kuinka tämä sivu on lähtenyt liikkeelle. Sinne on löytänyt erikäisiä kuntalaisia, valtuutettuja ja päättäjiä. Ja muutaman semmoisen positiivisen esimerkin haluan kertoa. Esimerkiksi yksi meidän viranhaltija liittyi tänne Facebookiin ihan sen takia, että pääsee sitten mukaan tähän ryhmään, jotta voi vastata siellä kuntalaisten tuleviin kysymyksiin, niin hänen poikansa oli soittanut sitten, että äiti, että joku on kaapannut sinun identiteetin ja liittynyt tänne Facebookiin. Kun ei ollut uskonut sitä, että hän on siellä jäsenenä. Ja toinen hyvä esimerkki siitä, että kuinka kysymyksiin tämän ryhmän kautta voi saada vastauksia, niin eräs nainen kysyi täällä ryhmässä leikkipuistosta, että mihin leikkipuistoa aiotaan siirtää, niin meidän viranhaltija vastasi tähän kysymykseen 5 minuutissa. Niin näin nopea-aikaisesti me voidaan olla vuorovaikutuksessa, mutta se ei tarkoita tietenkään sitä, että niitä vanhoja perinteistä sanomalehteä tai paikallislehteä halutaan unohtaa, vaan että ne kulkee vierellä rinnakkain. Ja tosiaan tämä mahdollisen kaupunkinimityksen käyttöönoton valmistelu niin on ollut tosi paljon esillä lehissä ja kuntalaiset on siitä keskustellut. Ja ideana on ollut juurikin se, että niitä kuntalaisten itse keksimiä osallistumistapoja me ollaan nyt lähdetty testaamaan ja aivan niin kuin höyry päällä testaamaan näitä uusia osallisuustapoja. Ja tämä on ollut sen vuoksi tämä kaupunkialoite loistava alusta tälle testaamiselle, että tämä asia kuitenkin koskettaa meitä kaikkia, jotka asumme Sodankylän kunnassa. Ja valmistelu on ollut 3 vaiheista. Eli ensimmäisessä vaiheessa me ollaan tiedotettu mahdollisista vaikutuksista, mahdollisista positiivisista ja negatiivisista puolista, kuinka me voitaisiin hyödyntää tätä kaupunkinimitystä, tunteeko kuntalaiset itsensä mahdollisesti kaupunkilaisiksi. Ja ollaan käytetty rinnakkain sitä perinteistä mediaa, eli meidän paikallislehteä. Sen lisäksi ollaan saatu tietenkin tuolla muissakin lehissä huomiota. Ja sitten ollaan tuolla sosiaalisessa mediassa ja meidän kotisivulla niin se sama tieto tarjottu kuntalaisille. Eli monta eri väylää, mistä on voinut lukea tästä valtuustoaloitteesta. Ja sen lisäksi testailtiin vielä tätä S-Marketin sähköistä mainostaulua, kun yksi kuntalainen kerran senkin mainitti, että ei me niinkään käydä missään, mutta ruokakaupassa me käydään aina. Et käyttäkää sitä S-Marketin taulua, että sinne minun on mentävä joka ikinen viikko. Nyt me ollaan sitäkin sitten testattu ja siitä on tullut myös hyvää palautetta, että se on semmoinen kuntalaisten herättelijä ollut.
No sitten tällä hetkellä meillä on menossa tämä toinen vaihe, eli kuntalaisraati. Ja tämä tilaisuushan etenee siis tänään, kuten Katja kertoi, niin kuntalaisten lähettämien kysymysten pohjalta. Ja hyvin ollaan saatu kysymyksiä. Toivottavasti saadaan lisää nyt tässä illan aikana. Niitä voi tosiaan lähettää tekstiviestillä, WhatsAppilla, sähköpostissa ja sitten tuon osallistuva Sodankylän ryhmän kautta. Lopuksi laitetaan sitten tähän näkymään ohjeet, niin ne, jotka katsovat sitten kotoa käsinkin, niin voivat kysyä, jos jotain kysyttävää tulee. Ja koko ajan päivystämme tässä näitä laitteita. Ja sitten kolmannessa vaiheessa me taas mennään sinne, missä ne kuntalaiset on, eli sinne ruokakauppoihin. Ja annetaan mahdollisuus näillä Happy or Not-laitteella kertoa se oma mielipide. Ja Happy or Not-laite, niin se on se terveyskeskuksesta, liikuntahallilta, apteekista tuttu hymiö. Laite, missä voi painaa esimerkiksi apteekissa, että olitko tyytyväinen palveluun, niin ilosta tai surullista naamaa. Ja nyt me sitten kysytään, että mitä mieltä olet kaupunkialoitteen valmistelusta ja mahdollisesta käyttöönotosta niin näiden laitteiden kautta. Ja sen lisäksi sitten tutusti, niin tuolla meidän kotisivulla ja sosiaalisessa mediassa on mahdollisuus myös kertoa se oma mielipiteensä. Tässä tosiaan näkyy nyt nämä ohjeet. Jätämme tämän tähän näkyviin, niin sieltä kotikatsomoista voi osallistua, jos jotain kysyttävää tulee. Ja kaikki nuo väylät, niin kaikkia niitä tänä iltana päivystetään. Minun puolesta kiitos. Katja voi tästä jatkaa. Tämä kiitos. Siitä tulikin aika kattavasti nyt, että mistä prosessista tässä on kyse. Mutta nyt meidän panelistit olisi teidän vuoro. Eli siitä saatte valita paikkaa ja mikrofonin, kun nappaatte täältä vielä jokainen matkanne, niin sitten tuonne eettereihinkin kuuluu teidän vastaukset. Ne on nyt kaikki, pitäisi olla off-tilassa ja sitten kun alatte puhumaan, niin painatte niitä päälle. Niin sitten ihan joka henkäys sieltä kuuluu. Tarvitsi muuta kuin tuosta? Joo, ylöspäin muistaakseni se siitä. Pitääkö meidän vähentää sieltä? No ei, Viljo tarvii apupöydän, niin jätetään sinne väliin se yksi penkki. Otetaan ihan ensimmäisenä semmoinen lyhyt esittäytymiskierros. Eli lyhyesti vielä, jos kerrotte, ketä olette ja miksi olette täällä. Ja mehän halutaan kaikki kuulla ensimmäisenä nyt sitten tietenkin se teidän oma kanta tähän asiaan. Eli ootko asian puolesta vastaan vai suhtaudutko neutraalisti, että et ota kantaa suuntaan etkä toiseen. Niin aloitetaanko sieltä valtuustoaloitteen tekijästä nyt? Pekka, ole hyvä. No niin, kiitos. Ja oikein hienoa, että tämmöinen järjestelmä on ja tätä osallistuvaa Sodankylää, että tämähän on vallan mainio tämmöinen kuntalaisille mahdollisuus seurata asioita ja ottaa kantaa. Ja nyt näkee, että kuitenkin täälläkin on paikan päällä ja toivottavasti tuolla on sitten tuolla kuidun toisessa päässä. Itse olen parikymmentä vuotta ollut sodankyläläinen ja sitä ennen tietysti joskus Sodankylässä vierailu. Ja tuolta kun harvaan asutulta seudulta itsekin on kotoisin ja kiertänyt jonkun verran Suomea, niin tämä suomalainen kuntakäsite ja tämä maantieteellinen kartta on aika mielenkiintoinen, että eihän meillä ole oikeastaan paikkoja, missä olisi tämmöistä metropolitiheyttä. Jokainen kun laskeutuu Helsinkiin, niin kyllä siinä koneella näkee, että kyllä siellä pääkaupunkiseudun ympäristössäkin on aika lailla maaseutua ja metsiähän se on täynnä. Mutta sitten esimerkiksi tänne on ajanut joskus autolla Lapin läpi tänne pohjoiseen, niin Rovaniemen jälkeen, niin jo aikoinaan varmaan silloin 80-luvulla ensimmäisiä kertoja, niin kyllä Sodankylästä tuli jo silloin semmoinen vaikutelma, kun tuohon tuli katuvalojen ulottuviin, niin silloin jo tuli hieman tämmöinen esikaupunkimainen, että hetkinen, nyt tullaan pikkusen isommalle paikkakunnalle kuin pitkiä selkosia. Ja tietenkin tämmöiset aikoinaan, kun liikennevalot tullut tänne, niin kyllä tästä tämmöinen on tullut jo semmoinen vaikutelma hyvin varhaisessa vaiheessa. Ja sitten itse tässä politiikassa mukana jo toistakymmentä vuotta olleena, niin nähnyt tätä Sodankylän kehitystä ja sitten miettinyt, että miten vielä tätä voitaisiin edistää. Kun me ollaan monesti vähän niin kuin kokoamme ja merkitystämme pienemmissä seuroissa, ja sitä kautta olisi niin kuin mahdollista hieman sitä painoarvoa nostaa, ja kun sanotaan viimeinen 10 vuotta on
Sodankylää nostanut aikalla merkittävää asemaa ja ennen kaikkea sodankyläläisille täällä on loppujen lopuksi aika hyvät olosuhteet ollut. Ja tällä, että me vielä voidaan sitä edistää ja myös siinä yhtenä asiana on myös kunnan tämmöinen imago ja brändi. Tämä kaupunkiasia on siinä mielessä esimerkiksi yksi hyvä mahdollisuus, jolla sitä vielä voidaan niin kuin vähän tuupata eteenpäin. Ja tässä vaiheessa pidetään lyhyenä, ei tyhjennetä pajatsoa kyllä, ihan heti kyllä. Kerralla. Mutta näin niin kuin lyhyesti. Meillä on kysymyksiä tulossa, mutta että kanta tuli varmasti meillä nyt kaikilla selväksi, niin jatketaan vaan eteenpäin tätä alkukierrosta. Marja-Leena Makka, Sodankylän yrittäjien puheenjohtaja. Ja nyt kun sanoit, että mikä on niin kuin henkilökohtainen mielipide, minä en ole täällä niin kuin oma henkilökohtainen. Ja toki edustamasi siis, tahon niin, vaan todellakin, että yrittäjien edustajana täällä, ja minä tässä koitan sitten niin kuin esittää sitä mielipidettä. Minulla on taustalla sitten kuitenkin sellainen, että teimme mennä viikolla tällaisen jäsenkyselyn, ja siihen vastausprosentti, no minkä se nyt yleensä näissä nettikyselyissä on, mutta kuitenkin sieltä sai vähän niin kuin hajua, että mitä mieltä sodankyläläiset yrittäjät tästä asiasta on. Ja se varmaan selviää tässä illan aikana. Jännitys tiivistyy. Jatka vaan. No niin, kiitoksia. Mä oon Heikki Heinonen, työskentelen tuolla Sodankylän kunnan kehittämispalveluissa. Nyt on ollut viimeisen kolmisen vuotta täällä aika aktiivisesti Sodankylässä. Mun historiani, kun ajatellaan, että Sodankylä oli jo 1500-luvulla tunnettu talvikylä ja markkinapaikka, niin mun tuntemukseni tästä paikkakunnasta on noin 35 vuoden ajalta. Ensimmäisen kerran olen mennyt läpi tästä vuonna 1982, kun muutin tuonne Saarisran alueelle ja sieltä kävin sitten lyhyen mutkan Etelä-Suomessa 86 tai 27 vuonna tulin tänne. Asuin täällä silloin 6 vuotta yhteen menoon. Olen hyvin sodankyläläinen hengeltäni ja pidän itseäni enemmän sodankyläläisenä kuin pudasjärvisenä, jossa kuitenkin tällä hetkellä mun vakituinen asunto on. Mutta työasuntoni on nyt ollut viimeisen 3 vuotta täällä. Ja näen tämän Sodankylän erittäin mielenkiintoisena mahdollisuuksien maailmana ja sen eteen me kovasti tuolla kehittämispalveluissakin töitä teemme. Mielelläni vastaan tulevaisuuden näkymiin liittyviin kysymyksiin tänään, että uskon, että joitakin mielenkiintoisia näkemyksiä pystyn siihen tarjoamaan. Kiitos. Kiitos. Ilja. No niin, tuli varmaan selväksi, että kunnan johtaja ja luultavasti virkani puolesta istun tällä paikalla, edustan täällä sitä kuivaa virkamiesnäkemystä tähän asiaan ja kun joudun tämän asian esittelemään kunnanhallitukselle, ottamaan siinä vaiheessa viimeistään kantaa, koska esittelijän on pakko tehdä joku ratkaisuesitys, niin jotta pysyisin mahdollisimman neutraalina siihen saakka, niin en tule ottamaan kantaa ennen kuin sitten siinä esityksessä. Ja pyrinkin tässä sitten näitä faktoja, se mikä nyt tästä asiasta on irti revittämässä, niin täältä sanoisiko virkamiesnäkökulmasta sitten tuomaan esille. Pyhäjärven Mikko, kunnanhallituksen puheenjohtaja ja tuolta Lokasta kotoisin, poromieskalasta ja matkailuhommaa, kaikkea mahdollista, mitä siellä Syrjäkylissä tehdään. Ja sen verran pohjustuksena tähän illan aiheeseen, että olen 40 vuotta asunut siellä maaseutukylässä ja aina kun minä lähden Sodankylään, minä lähden kylille, en kaupunkiin. Tämä oli selkeä kannanotto. Hyvä, kiitos. Nyt me pystytään asemoitumaan tähän keskusteluun kuulijoinakin sitten paremmin. Ja kuten tuosta Viljon kommentista nyt jo kuulitte, eli sitä vastuullisen esittelijän esitystä ei ole vielä muodostettu, vaan kaikki tämä keskustelu, mitä nyt käydään eri areenoilla, niin sitten on sitä taustamateriaalia, jota Viljokin tulee siinä päätösesityksen muotoilussa sitten käyttää hyväksi, eli vaikuttamisen paikka on. Lähdetäänpä sitten käymään näitä kysymyksiä läpi, joita on tullut. Eli me ollaan seurattu jonkun verran somekeskustelua niin meidän omissa kanavissa kuin sitten muuallakin. Muun muassa tuo Facebookin kansalaiskanava on ollut aktiivinen tässäkin asiassa, niin sitä ollaan vähän käyty ja tosin tuolta Hennan kautta sitten tulee lisää kysymyksiä. Ja jos ei nyt sinne
eettereihin kunnolla näy tuo meidän WhatsApp-numero, niin vielä sen tässä toistan. Eli numero on 0400-289-616, niin jos sieltä kotisohvilta haluttaa niitä kiperiä kysymyksiä, tai muissa kysymyksiä vaan, mutta aiheeseen liittyen, kiitos, niin saa niitä toimittaa. Mutta ihan ensimmäisenä kysytään semmoista, että millä tavalla Sodankylä mielestäsi täyttää tai ei täytä kaupungin tuntomerkkejä? Näitä ei hirveän tarkoin ole määritelty, mutta tästä paljon keskustelua on tuolla somessakin käyty. Ja aloitetaan nyt täältä toisesta suunnasta, eli jos Mikko voisi tähän aloittaa ja edetään sitten siitä järjestyksessä. Ole hyvä. No niin, kiitos. Kävin tuossa iltapäivällä Rovaniemellä kokouksessa ja mietin tätä asiaa jo siellä ajaessa kaupungilla ja niitä palveluita, mitä siinä kaupungissa on. Ja kyllä se kaupungin tuntomerkit näkyy Rovaniemellä, ei ne näy Sodankylässä niissä palveluissa, mitä siinä keskusalueella on, minun henkilökohtaisena mielipiteenä. Että ei se on se palvelulaajuus noissa kaupungeissa aivan eri luokkaa, mitä Sodankylän kirkonkylällä. Kiitos. Sitten Viljo. Niin, tämä on varmasti sellainen tunneasia ja niin henkilöä kohtaan, että miten itse kuki sen, minä se sen kaupungin näkee. Näkeekö se pilvenpiirtäjiä vierin vieressä, autoja siellä paljon, vai näkeekö se jo jonkinlaisena semmoisena amerikkalaistyyppisenä pienenä taajamana, jotakin kutsutaan kaupungissa, jossa varmaan ei sitten niitä palveluita kovin paljon. Että tämä on ihan siitä ihmisten näkemyksestä, näkökulmasta, tuntemuksesta kiinni siihen kaupunkikäsitteeseen. Eli varmaan jos täällä onhan Sodankylän tasoisia tai vähempi asukasluvultaan oleviakin kaupunkeja olemassa, niin he varmaan määrittelee kaupungin erillä tavalla kuin joka nyt otetaan nyt vaikka Suomen suurin kaupunki Helsinki, niin onhan heillä varmaan erilainen näkemys siitä kaupungista. Kiitos. Heikki, ole hyvä. No niin, mä oon varannut tämmöistä kantaa siihen, että onko kunta vai kaupunki. Tosin tähän vähän toisenlaisen näkökulman, eli katsomme koko maakuntaa, niin meillähän on täällä pari selkeitä maakuntakeskusta, jotka ovat Rovaniemi, Kemi, Tornio-alue. Sitten meillä on näitä aluekeskuksia, joita ovat Kittilä ja Kemijärvi, Ivalo ja Sodankylä. Sodankylä on yksi vireempiä näistä neljästä aluekeskuksesta ja sijaitsee sitten kolmen tai neljän keskuksen keskellä, eli yksi maakuntakeskus ja kolme aluekeskusta. Meidän sijainti antaa Sodankylälle erityistä painoarvoa ja erityisesti sitten katsotaan tulevaisuuteen, niin uskon, että sillä on merkitystä, koska katsotaan maakunnan kehittymistä vaikka nyt parikymmentä vuotta eteenpäin, niin kyllä Sodankylä siinä kuvassa on aika hyvässä vuosissa ja monella tapaa huomioitu meidän isoissa yhteiskunnallisissa kehityksissä. Ja yksi sellainen tärkeä asia vielä, että kun puhutaan näistä aluekeskuksista, niin yksi niistä on näistä aluekeskuksista Lapissakin on kaupunki, eli Kemijärvi, muut ovat sitten kuntia, mutta en ota kantaa tähän Sodankylään, se ei ole minun tehtäväni, että kumpi se on. Uskon, että kuntalaiset osaavat sitten tehdä viisaan päätöksen. Hyvä, kiitos. Marja-Leena, ole hyvä. Sodankylästä yrittäjien näkökulmasta niin löytyy julkishallinnon palvelut, ihan ne ovat niin kuin kaupunkitasoa, että mitä kaupunkilaista tässä on. Niin joo, sieltä, että ainakin yrittäjät saavat täällä niin kuin juuri sellaista palvelua tai apua kuin missä tahansa kaupunkitasoisessa paikassa. Se, mitä sitten täällä ei ole, niin kyllä minun täytyy sanoa, että tuo kaupan palvelujen alue on sitten lapsen kengissä, että siinä niin kuin toivoisi tietysti, että joku tämmöinen kaupunki-imago toisi vähän vetoa, mutta kun se ei auta se imago, kun tänne pitäisi saada niitä asiakkaita, eli asukkaita, ja olipa tämä sitten kaupunki, kylä tai metropoli, niin on tiettyjä faktoja, jotka sitten pyörittää tätä palveluelinkeinoa, ja se on tosiaankin ne asiakkaat.
Joo, tämä kaupunkikäsite on tietysti eri puolilla maailmaa niin vaihteleva, että jossain Keski-Euroopassa niin siellä pikkukylätkin on voivat olla kaupunkia, ja suomalaisella maisemalla on ominaispiirteinen, että meillä on aika harvassa asutus, ja jos meillä on noin 320 kuntaa ja niistä noin kolmasosa on kaupunkia, niin sehän tuntuu aivan hullulta, että miten tämmöisessä, että 5,5 miljoonaa asukasta, niin meillä on niistä kolmasosa on kaupunkia, niin se aivan tuntuu hurjalta. Mutta kun se suomalainen kaupunkikirjo on tosiaan sieltä Helsingistä alkaen, ja sielläkin on useita kaupunkeja, ja sitten näitä maalaiskaupunkeja on suuri osa, ja aika iso osa on kuitenkin paljon pienempiä kuin Sodankylä, ja jos ne kriteerit katsotaan, niin niissä piirteet voi olla, että ne on vanhoja savupiippukaupunkeja, niin kuin esimerkiksi Kemijärvihän on tällainen, ja Kauppala entinen, joka sitten on, sai automaattisesti, kun Kauppala poistui, Kauppalan nimitys sitten oli kaupunki, ja nyt me tiedetään, että se on hieman kokenut taantumaa, ja meidän väkiluku on esimerkiksi ollut sen 10 vuotta jo suurempi. Ja tässä mielessä Sodankylä on kehittynyt just tämmöisenä, näissä muissa puheenvuoroissa juuri tuli näitä, että niin kuin tämmöisenä aluekeskuksena, ja Lapissa esimerkiksi pitää tarkastella hieman, että siellä haetaan nyt kuntia, jotka ottavat vetovastuuta. Ja sitten kun ajatellaan, että missä pöydissä ollaan mukana, niin valitettavasti katsotaan, kysytään monesti kaupunkien mukaan. Nyt oli tämä Vapaavuoren C21-hanke, johon muuten kuului Rovaniemi, eli Rovaniemi ei ole ihan pikkukaupunki, vaikka erämaita sisältää. Niin sen jälkeen, kun sitä kritisoitiin eräät kunnat, Kajaani, Kokkola, niin Oulusta otettiin tämmöinen kanta, että he aikovat kutsua erikseen Ouluun koolla Pohjois-Suomen kaupungin. No, siitä voi miettiä, että ketä sinne pöytään kutsutaan. Ja monessa tilaisuudessa kysytään esimerkiksi seutukuntakaupunkien mielipiteitä. Siitä me pudutaan pois, vaikka meillä olisi kaikki edellytykset. Tämmöiset perinteiset kriteerit esimerkiksi asukasluvusta, niin useimmiten on, että monissa maaseutukaupungissa asukasluku on vähentynyt, mutta tietyt palvelut keskittyy. Ja jos esimerkiksi tämä yrittäjien mielipide, se on erittäin tärkeää, että jos sillä olisi jotainkaan vaikutusta siihen, esimerkiksi tämä kilvitysasia, että me saataisiin niin kuin kauempaakin tiedossa, että täällä on tämmöinen paikkakunta muualta kuin kilometrin etäisyys kilvistä, niin sillä voisi olla jotain vaikutusta, ei mikään ratkaiseva, sitten ihmiset ja teothan sen ratkaisevat. Mutta että tämmöisiä ajatuksia. Joo, ei mennä vielä vaikutuksiin, niistä on sitten vielä tuossa. Mutta Henna pyysi, että tuliko meille sieltä kysymys? Joo, meille pukkaa tosiaan täällä, mulla WhatsApp täällä laulaa. Kiitos kaikille, jotka on laittanut niitä kysymyksiä. Minä nyt ihan lyhyesti tähän väliin haluan tosiaan sanoa, että käydään ihan sitten järjestyksessä näitä WhatsAppilla tulevia kysymyksiä. Otetaan muita kysymyksiä väliin, mutta että varmasti vastataan näihin kaikkiin. Niin ensimmäinen täällä on tämmöinen, että kertokaa jokainen yksi positiivinen ja yksi negatiivinen asia, mitä voisi tapahtua, jos Sodankylästä tulisi kaupunki. Niin. Jatketaan, ollaan tasavertaisia. Aloitetaan nyt, Viljo taitaa olla seuraavana aloittajavuorossa, niin ole hyvä, käydäänpä kierros. Eli yksi positiivinen ja yksi negatiivinen asia. Jos tämmöisen henkilökohtaisen vetää se esille, niin mukavahan tämä viimeiset vuodet kaupunginjohtajana olisi oleskella. Mutta se siitä. Ehkä se tämä on, että sitten ehkä se mielikuva voisi olla sitten sellaisella, joka nyt ei tiedä ihan minkälaista täällä on asua, että kaupungista on tietynlainen mielikuva. Ja kyllä se näin on, että ulkomaalaiset kutsuu, kun täällä käyvät, niin sitiksihän ne Sodankylää kutsuu. No negatiivisen asiana näitä konkreettisia asioita, että mitä meidän pitää tehdä, kun jos kaupungissa tulee, niin tietystihän me joudumme vaihtamaan kaikki logot, kirjaamaan kuntakaupungiksi ja niin edelleen. Eli se nyt voisi olla negatiivinen, mutta en nyt paljon muita tässä yhtäkkiä keksi. Hyvä, kiitos. No sitten jatketaanpa kierrosta. No minä näen asian ehkä, jos ajatellaan kaupunkinimitystä, niin näen sillä tavalla, että olisi ainakin uutisarvoa. Me olemme tänäkin aamuna olleet jo valtakunnan uutisissa yleistriimauksessa aika hyvin näkyvissä. Tietysti olemme olleet siellä jollain muullakin uutisella tässä viimeisen parin päivän aikana. Mutta ylipäätään tämmöinen, että kun tulee muutosta, niin muutos on myöskin aina kehityksen stimulantti, että siinä mielessä sillä on merkitystä. Ja ehkä se tärkeä asia on se, että noin ylipäätään, jos me ajattelemme muutosta,
mikä tahansa muutos, niin kun me samalla pidämme huolta siitä omasta identiteetistämme ja ymmärrämme ne omat vahvuutemme, minkä varaa meidän tulevaisuus rakentaa, ja me sitä yli 8000 sodankyläläistä liputamme sen puolesta tuolla, kun liikumme ja kuljemme, niin sillä on iso merkitys. Se, että onko sitten kunta vai kaupunki, niin mulle ei siihen kyllä ole selkeää. Heikki pysyy tällä virkamieslinjalla hyvin systemaattisesti. Mutta sitten Marja-Leena, ole hyvä. Mitäs positiivista ja negatiivista? No positiivisena yrittäjät näkee siis sen, että sillä tosiaankin tämmöinen imagomerkitys. Siis me myymme mielikuvaa siitä, että nyt meillä on kaupunki, ja se voisi mahdollisesti tuoda jonkinnäköistä uutta drivea tälle paikakunnalle tai tälle kylälle. Se, mikä tässä nyt on mutta, niin on se, että ainakaan tällä hetkellä niin tämä meidän imago ei millään tavalla vastaa sitten tätä mielikuvaa. Että nyt ajattelisin näin, että kaupunki, niin kuin tuossa jo sanottiin, on tämmöinen, että se on semmoinen niin kuin muutos. Tästä lähettäisiin, että tämä kaupunkin nimitys ei olisi vastikkeetonta, vaan se edellyttäisi sitten sitä, että tätä Sodankylää lähdetään kehittämään kaupunkimaisemmaksi, mitä ikinä se sitten on. Ja minulla hyvä, nämä kuntalaiset tietääkin jo, että silloin antiikin Kreikassa eräs sotapäällikkö kaikki puheenvuoronsa päätti sanomalla, että Karthago on tuhottava. Ja viimein se Karthago tuhottiin. Minulla on tapana kaikki nämä julkiset puheenvuoroni päättää siihen, että kunnon kaupungissa on kunnon kulttuuritilat. No niin, mitäs Pekka? No niin, eli tuosta mitä sanoit, niin sehän on semmoinen, joka suuntaisi sitä. Eli siellä tuli se vaatimusta tämmöiseen, että on se sitten kulttuuritila tai uimahalli. Niin kuin Kemijärveltä esimerkiksi siellä jo kolmatta kertaa on rakennettu alun perin uimahalli, sitä on remontoitu ja toista kertaa. Onhan meilläkin varuskunnassa, mutta se on. Mutta mulla on vaikea nähdä siitä suoranaisesti mitään hirveän negatiivista. Se on asennekysymys. Eli miten se ei se kenenkään elämää sinänsä muuta, vaan pitäisi vähän pystyä ajattelemaan, että mä nyt niin kuin sparraisin että jos joudutaan kuoria uusimaan, mutta ne joudutaan uusimaan joka tapauksessa joskus, ja tuossa jos meillä lukee kunnan virasto, niin oikein tarkalla linjalla ollaan, että siihen tulee kaupungintalo, niin siinähän on samoja kirjaimia, voidaan osittain säästääkin. Mutta muuten mä näkisin, eli tämmöinen brändi, meillä on aika hyvä, ei me olla nyt enää kovin huonossa maineessa, se pikkusen niin kuin sitä vaan vahvistettaisiin. Siellä tulisi aika hurjia tämmöisiä, niin kuin jotain rahallakin joskus ostetaan näitä, niin meillä tulisi automaattisesti Suomen pohjoisin kaupunki, Suomen suurin kaupunki, päästäisiin Helsingin kanssa samaan kastiin, Suomen suurimmat kaupunki, Helsinki ja Sodankylä. Me oltaisiin Suomen väljimmin asuttu kaupunki, me oltaisiin erämaakaupunki. Kohta mietaan Siiran puheenvuoron. Yliopistokaupunki, varuskuntakaupunki. Monella, jos sanotaan, että niin kuin ajatellaan tätä, mikä puuttuu, ei kaikilla kaupungilla ole varuskuntaa. Eli kyllä mä näkisin, ja tokihan siinä pitää semmoinen positiivinen, humoristinen asenne olla. Kun Euroopassa näkee, niin siellähän mainostetaan tietyllä tavalla pikkukaupunkia, kun ajat siihen, niin siinä on jotain luonehdintaa. Ja sitten vielä, kun me sen Kiirunan kanssa ilmeisesti, Kiiruna on luopunut kaupunkioikeuksia tai ei ole enää 70-luvun alun jälkeen, niin me oltaisiin ilmeisesti Euroopan unionin suuri kaupunki. Vielä näistä, että maailmalla on noin 10 kertaa suurempia pinta-alaltaan kaupunkia kuin Sodankylä, eikä se ole niille ongelma. Nyt mennään taas jo eteenpäin. Siellä vielä Mikko, yksi positiivinen ja negatiivinen asia. Olen kyllä Pekan kanssa juuri samaa mieltä, että tämä on asennekysymys. Pekka ei löytänyt negatiivista, no mulla valitettavasti henkilökohtaisesti minä en löydä sitä positiivista tähän. No niin, meillä löytyy tasapainoa. Meidän pitää löytää heti se tasapaino tähän hommaan, onneksi me istumme toinen toisessa laijassa. Meillähän keikahtaisi. Me menee aina hyvin. Listasin tuossa pikaisesti niitä negatiivisia asioita, niin otetaan sieltä se yksi esimerkiksi, että mietitään vaikka elokuvafestivaaleja, mikä on hyvin tärkeä tapahtuma meille. Joo. Ja siellä on paljon kaupunkilaista porukkaa, isoista kaupungeista tulee väkeä tänne katsomaan yöttömään yöhön Sodankylään. Mie vähän omasta henkilökohtaisesta mielestäni epäilen, että he ei halua lähteä kaupunkilomalle festareille tänne. Ne luulevat, että olevat
tärkeä näkökulma. Hyvä, kiitos. Otetaan tähän väliin sitten vielä niitä ennakkoon tulleita kysymyksiä osittain jo näihin vastasittekin, mutta aina me halutaan, että väännettäisiin rautalangasta. Eli nyt niitä mahdollisia käytännön vaikutuksia. Eli miten tämä mahdollinen kaupunkinimityksen käyttöönotto konkreettisesti vaikuttaisi ihan sinne kuntalaisen arkipäivään? Niin olisiko teillä siitä jonkunnäköistä mututuntumaa tai tietoa? Ja nyt taajama sieltä Heikistä aloittaa. Että ihan semmoisia käytännön, miten jokainen Matti Meikäläinen Sodankylässä tämän asian sitten näkisi ja kokisi. Pistetään aika paha kysymykseen siis. Aika vaikea vastata tuohon, mikä siinä olisi sitten se kaikista merkityksellinen asia. Se, mitä mä noin ylipäätään, kun ajattelen sitä, miten se vaikuttaisi, niin varmasti näin positiivisesti siinä mielessä, että tulee sitä muutosta. Tuossa itse kun työskentelen tuo kehittämispalveluissa ja meillä käy jonkin verran vieraita täällä myöskin maailmalta, ihan toiselta puolen maapalloa otamme välillä vieraita vastaan, saattaa olla Kiinasta tai Euroopasta. Ja kun me esittelemme tätä Sodankylää, niin kyllähän me kierretään tänä päivänä, tänä kesänä ja tänä syksynä erityisesti. Mä kierrän tuossa aina vieraiden kanssa. Mä näytän tuon hyvinvointikeskuksen rakennustyömaan ja nyt mä näytän sen jäähallin rakennustyömaan ja olen näyttänyt tuon eteläpuolen kevyen liikenteen väylää nyt, joka on just valmistunut. Soilusvisasta. Näytän sen kevyen liikenteen väylän rakentamistyömaan ja käytän Tähtelässä. Ja sitten mielelläni haluan kuljettaa vieraita aamulla 9 tai 8 jälkeen tuossa vanhan postin vieressä siinä risteyksessä, Kemijärventiä tai Jäämerentiä risteyksessä, koska siinä on aina erittäin kova ruuhka. Siinä on tosi vaikea päästä kääntymään mihinkään. Vieraat on aina ihan haltioissaan, että onko tämä tosiaan näin vireä paikka. Ja kun joku ulkopuolinen tulee tänne, ei välttämättä ole käynyt täällä viime aikoina, niin kaikki on järjestään olleet yllättyneitä siitä, miten vireää täällä. Mun vaimo Helena, hyvä esimerkki, kun hänen kanssaan ruvettiin silloin 3 vuotta sitten enemmän täällä olemaan, niin Helena sanoi, onko tämä tosiaan näin vireä paikka. Se vireys on koko ajan lisääntymässä. Ja kun me muistamme myöskin sen ajan 2000-luvun alussa, jolloin tämä oli tosi hiljasta, varmasti kaikki muistamme senkin ajan, 90-luvun loppu, 2000-luvun alku, jolloin tuo kyläraitti oli kyllä hiljainen. Katsomme tätä päivää, niin onhan tässä ollut mittava muutos. Ja kyllä tämä muutos on se kaikista tärkein, että niin kuin kuntalaisen kannalta, että jos me saadaan niin kuin Sodankylän lippu liehumaan entistä korkeammalla, niin sillä on väistämättä positiivisia seurauksia. Hyvä. Mitäs Marja-Leena mielestä olisi ne ihan konkreettiset käytännön vaikutukset, jos otetaan kaupunkinimitys? Niin, siis kuntalaisen näkökulmasta. Kuntalaisen saa vaikka siihen, nyt yrittäjänkin niin, näkökulmasta. Siihen mä en osaa sanoa, mutta taas sillä tavalla, että niin kuin tuossa jo edellisessä puheenvuorossani sanoin, että se on tämmöinen imankokysymys. Nyt jos ihan raadollisia ollaan, niin sehän on yrittäjän kannalta se ja sama, onko hänen yrityksensä kylässä, kaupungissa vai metropolissa. Kun tärkeintä se yrittäjän kannalta on se, että jos me nyt puhuttaisiin vaikka jostain tuotantolaitoksesta, että sillä on hyvä paikka, toimipaikka, siellä on ne tietoliikenneyhteydet toimivat, sitten ne tavarat, joita hän tekee, niin sitä varten on liikenneyhteydet, ne kulkee samoin sekä ne raaka-aineet että puolivalmisteet, joita hän tarvitsee, niin ne tulee sitten sinne paikalle. Eli se sitten loppujen lopuksi, että mikä se nimike on, niin se on yksi ja sama. Ja niin kuin siinä aloituksessa jo sanoin, niin tämä julkishallinnon palveluthan meillä jo toimii tältä osin jo kaupunkitasolla. Eli ei konkreettista vaikutusta olisi suoraa. Sillä, joo. No niin. Sitten Pekka. Joo, eli monet on nämä palvelut meillä on, niin kuin sanoit, että ne on kyllä kaupunkitasoisia ja sillä tavalla tunnettuus. Ja myös sitä kautta mä uskon, että kaupungilta edellytetään niin niiden palvelujen ylläpitoa ja tämmöistä parantamista, niin se ei ainakaan voisi kuntalaisten kannalta olla tai kaupunkilaisten kannalta olla yhtään huono asia. Et silloin ne
palvelut, ne työntekijät, viranhaltijat, mä uskon, että se on niidenkin kannalta vähän semmoinen sparrauksen paikka. Ja kun meillä monessa mielessä on nämä palvelut on hyvällä tasolla ja niitä on jopa ELY-keskuksen tai jostain jopa kritisoitu, että me hoidetaan esimerkiksi vanhuksia liian hyvin. Niin tämä on semmoinen asia, että me todella halutaan niistä ja tämä kaupunkistatus mun mielestä vahvistaisi. Ja niin kuin hirveän tärkeää on, että kyllä mä näen yritystoiminnan kannalta, kun siellä ihan voidaan sijoittumista, niin katsotaan karttaa. Niin siellä kyllä ne aluekeskukset näkyy. Ja nyt niin kuin ajatellaan tätä sote-toimintaa, niin kyllä meidät on noteerattu, kun meille on annettu lupaa rakentaa tuommoinen ihan selvästi tulevaisuuden suunnitelmia ajatellen tai todellisuutta, niin tuommoinen uusi 20–40 miljoonan hyvinvointikeskus. Eli ajatellaan, että me tullaan tarjoamaan ihan selvästi alueellisia palveluja. Ja liikenteellisesti, mitä Heikki sanoi, niin tässä on niin ne kaikki fasiliteetit tämmöiset niin kuin tukee sitä, että miksi me ei oteta sitä, mitä meille tarjotaan, ja sen mukaan lähdetään myötävaikuttamaan siihen. Et kyllä monia asioita katsotaan. Me ei täällä olla vähän niin kuin härän silmässä, me ei hoksata sitä asioita, että miten meidät jo noterataan, ja sitten vaan todetta se tilanne, ja uskoisin, että siinä olisi meidän positiivisten asioiden kehä syntyisi. Mitäs Mikko ajattelee? No niin, mitä kiitos. Olisi ne käytännön vaikutukset? Varmaan joo. Mietin sitä pitkään, että mikä se on se arvo. Ja ehkä se pitää vähän positiivistakin tulla Pekalle keksi. Tähän tietenkin joku voisi sanoa, että on hienoa tulla kaupunkiin. Mutta se, että onko sillä merkitystä näin pohjoisessa, onko se kylä vai kaupunki siinä arvomaailmassa sille ihmiselle, joka tulee tuolta Nelostietä. Minä olen taas niin kuin kriittinen tässä, että minä epäilen, että se tulee mieluummin siihen kylään. Ei se kaupunkiarvo ei vaikuta siihen ihmisen tulloon, siis että se haluaisi tänne sitten, kun Sodankylän kaupunki, vaan kylä. Ja sitten vielä noista, mietin tuota kaupunkina tulemista, että arvoista ja noista, että loppuuko se arvokkuus, jos se maksaa meille paljon, kun me emme tiedä, mitä se kaupunki maksaa meille. Se on hyvin suuresti selvitettävä asia arvomaailmassa. Hyvä, kiitos. Vil. Virkamiehenä tottuna, että pitää vastata siihen, mitä kysytään, eikä pyöritellä ja käännellä, niin vastaan, että ei ole minkäänlaista vaikutusta, oli kunta tai kaupunki. Eli ei se paljon kuntalaisten tilannetta muuta, jos me muutetaan kunnanviraston tuohon ovepieleen, että kaupungin talo. Pekka luetteli hienoja asioita, niin kyllähän me voidaan kuntaan aivan samalla lailla kuntalaisten palveluja parantaa. Ja täällä tuli yrittäjillä, tuli, että julkiset palvelut on jo kuntatasolla, niin nyt sitä yrittäjät, että jotta ne pystyy palveluja parantamaan, ne täytyy olla ostovoimaa. Tullaankin siihen, että tuoko se kaupunkinimitys meille sitä ostovoimaa yhtään enempi. No ostovoimasta kertyy sitten taas tuota verotuloja, no voi ajatella, että sitä kautta kuntalaiset, mutta tämä on taas uskon asia, että tuoko se kaupunkinimitys, jos me emme itse tehdä mitään muuta kuin odotamme vaan, että jotain tapahtuu. Toistan vielä, että samaa me voidaan pyrkiä kuntanakin. Mutta ainakin me saatiin nyt se konkreettinen asia, eli se ainakin muuttuisi, että kunnanviraston kyltti muuttuisi, eli tulisi kaupungin talo. Se nyt on ainakin semmoinen oikein käsin kosketeltava asia. Otetaanko sitten sieltä linjoilta tulleita kysymyksiä tähän väliin. Eli mulla on täällä kaksi nyt vähän saman tapasta, niin minä luen nämä molemmat, niin kuulevat sitten kaikki, että onko oma kysymys tänne päässyt. Eli ensimmäinen versio. Mistä arvelette johtuvan, että Sodankylässä lähes kaikki uudistusideat tyrmätään? Ja siihen liittyvästi, miksi Sodankylässä ei voitaisi joskus vähän repäistä ja tehdä jotain yllättävää ja ylittää näin uutiskynnystä? Niin, uutisiin ollaan toki jo päästy aika monella tavalla, mutta että jatketaan panelistien näkökulmasta. Marilena, ole hyvä.
kas vain sepäs sattui. Niin, että minä voin taas aloittaa sitä kulttuuritilasta, että sillä me päästään sinne ylitetään se uutiskynnys, kun viime ja vihdoin saataisiin kaupunkitasoinen, niin kuin Kemijärvellä on, niin toimiva ja hyvä. Ei ole iso, mutta toimii. Ja tiedättekö muuten mitä? Nyt kun minä osan elämästäni vietän siellä Kittilässä, niin minä olen katteellinen näille kyläläisille, niille kittiläläisille. Niillä on kaksi paikkaa, missä on hyvä äänentoisto ja oikeat valot ja oikea esiintymislava. Niin. Että ei sitä nyt välttämättä tietenkään kaupunki tarvitse olla. Mutta se siitä. Sitä ihmettelen, juuri kun näin samaa asiaa tuossa iltapäivällä töissä mietin, että jos mitä yrittää, niin aina tulee sitten niin kuin niskaan vettä ja sanotaan, että ei meillä, kun ei me ole ennenkään. Ilmeisesti se on tämä mentaliteetti sitten. Ja kyllähän sitä on yritetty kaikennäköistä. Yrittäjäthän jatkuvasti yrittää jotakin. Kaikenlaista uutta on joulun avauksesta lähtien pistetty niin kuin sinne me kyläläisille, kuntalaisille, että tulkaa nyt ja tässä olisi jotain uutta. Mutta no, onko siitä innostuttu? Ei ole. En minä usko, että se kaupunkinimitys sen kummemmin sitten niin kuin aktivoisi näitä meidän kuntalaisia, tai vaikka sinne toivoo, että saisi uutta drivea, niin kyllä siinä täytyy siellä niin kuin kuntalaisten korvien väliin saada sitten jotakin muutakin ajatusta kuin se, että ei meillä, kun ei meillä kukaan koskaan ennenkään, eikä meillä kuitenkaan mikään onnistu. Kiitos. No mitäs mieltä Pekka on? Joo, se on hieman täällä. En tiedä, onko se tämmöistä identiteetin puutetta, että justhan me tuossa juhlittiin sitä 100-vuotiaista valtuustoa, joka tuli viimeisenä kaiketi Suomessa, kun pakko oli ottaa, niin se sitten tuli Sodankylään viimeisenä, että on vastustettu. Ja ehkä se on vähän tässä, ollaan tässä Lannan ja Lapin rajalla, ei ole oikein puhdasta niin kuin erämaalappiakaan, no Puutoraja menee siellä ja me kuulutaan Pohjois-Lapin seutukuntaa, joka on vähän tämmöinen, vähän meille semmoinen, että me oltaisiin mieluummin tässä Keski-Lapissa, ollaan aika isoja, mutta sitten kuitenkin niin haluttaisiin olla pieniä. Eihän kylistä tehdä mitään kaupunginosia, niin ne on Rovaniemellekin tuosta pyyhkäisen, niin mä ainakaan käyrämössä kuvittele olevani kaupungissa. Vastaan sitten, kun on siellä keskustassa. Ja Mikolle tuossa, niin aika moni muuten ei käytä, että tulee kirkon kylälle, vaan tulee kylälle tai keskustaan. Se jo vähän kertoo siitä mieltämisestä. Ja kyllä tämä on sellainen, että jotenkin ihan tuossa, että vähän puuttuu sitä rohkeutta, että se pitäisi, että käperellään täällä pikkupiireissä ja no ollaan tuossa Pelkosenimi ja Savukosken kanssa samoissa porukossa ja Kittilän kanssa vähän, mutta eihän me nyt tuommoisia asioihin, että Rovaniemellä ja muuta, niin eihän me nyt samoihin sarjoihin voi, kun nehän on sentään kaupunkia. Vähän pitäisi kissan nostaa omaa häntäänsä ja minusta tuli erittäin hyvä kommentti. Ja sitten valtuutetusta, niin valtuutetut on vastuussa hyvin pitkälle myös viranhaltijoiden kanssa kunnan kehittämisestä. Ja sitten nyt toivoisin, että valtuutetut ei niihin kolmen sanan lauseisiin näissä perusteluissa. Ei me ole ikinä oltukaan eikä ikinä tullakaan, eikä kannata kenenkään suunnitellakaan tämmöistä, vaan vähän mietittäisiin, koska se on kuitenkin, täällä on kehitystä tapahtunut ja me voidaan sitä myös edesauttaa. Ja kyllä mä sanon, että on kunnassa, tai kaupunki kun sanoo, niin kyllä kaupungilta edellytetään, että siellä on muun muassa kulttuuritalo. Hyvänä esimerkkinä mä sanoisin Kuhmo tai Kuusa. Ne on kumpikin kaupunki. Ja siellä on kummasti, se on kyllä hyvin erämaistaan tunnettu Kuhmo. Siellä on upeat talot ollut 8-9-luvun vaihteesta. Niin tämä velvoittaisi, tätä mä sanon, että meillä on pikkusen sen suhteen olisi niinku tekemistä. Saat lyhyen kommentin. Hyvä. Hyvin lyhyesti kommentoitu, että niin kuin sanoin, että jos meillä on kaupunki, niin se ei saa olla vastikkeeton, vaan sitten edellytetään, että sitten ruvetaan tekemään tästä meidän paikkakunnasta kaupunkimaista. Ja yksi ja tärkeä on juuri tämä kulttuuritila. Ja sehän me todettiin, että se riittää, kun sekoitellaan nuo kirjaimet tuosta. Saat toki. Itse asiassa voitaisiin ottaa mikrofonia sieltä päästä, niin sitten kuuluu kommentit sinne eetteriinkin paremmin. No niin, mä omalta osaltani, me on tässä Pekan kanssa tätä keskustelua käyty tuolla jonkun verran. Ja
Joo, mä oon Ville Häkkinen, kunnanvaltuutettu tässä ensimmäistä kautta. Ja, mä haluaisin tässä ensimmäisenä sen, että toi harhaan johtaminen silleen, että ei esitetä asioita, että se kaupunki muuttaisi jotain. Suomessa on yksi ainoa kuntamuoto. Kaikki ollaan kuntia Helsinkiä myöten juridisesti. Eli tämä ei niinku oikeasti muuta mitään. Tämä on ainoastaan nimi. Ja mä itse koen tietenkin, että tämä ei niinku vastaa kaupunkia mielikuvana, joten mä en halua tätä markkinoida kaupunkina. Ja tämä kaikki sama, että ei esitetä, että jos meistä tulee kaupunki, niin silloin me ollaan velvollisia johonkin kulttuuritiloihin. Ei se mene niin. Eikä meidän tarvitse myöskään hävetä sitä, että me ollaan kunta. Vaan me voidaan olla ylpeä siitä, että me ollaan elinvoimainen kunta tällaisessa paikassa. Ei meidän tarvitse olla kaupunki. Ei meidän tarvitse hämää ketään nimityksillä. Kiitos. Ja toki otetaan sieltä vielä kommenttia, sitten me jatkamme kierroksen loppuun. Ja teille toki on sitten vielä varattu tuossa aikaa, että saatte tehdä enemmänkin kysymyksiä. Ja tätä me toivotaan, että saadaan vuorovaikutusta tänne myös sitten paneelikeskustelun. Juha Karppinen ja kunnanvaltuuston toinen puheenjohtaja. Niin tämmöinen ensimmäinen kysymys tässä, kun alettiin tätä osallistutilaisuutta, mitä osallistui Sodankylän hankkeen näihin, mitä nyt tehdään tällä koko ajan, niin mitkä asiat otetaan tässä tämmöisissä tilaisuuksissa niin esille näissä aloitteissa kuntalaiset valtuuston, ja kuka päättää, mitkä asiat nostetaan esille näihin raateihin ja näihin niin jatkossa, että tietää. Että jos kuntalaiset haluaa vaikuttaa, niin mitkä asiat otetaan esille, että käydään tällä lailla kuntalaisten läpi asiat, ja kuka päättää, mitkä asiat nostetaan esille. Tämä olisi hyvä tietää niin jatkossa. Mutta itse tähän kunta-asiaan sitten, ja kaupunkiasiaan, niin minun mielestä kuitenkin on niin kuntana Sodankylä, se on eturivissä ja tosi kehittyvä, kun verrataan niin muihin kuntiin. Tämähän on ykkösluokan palveluttu. Mutta ajatellaanpa sitten kaupunkia, niin verrataan kaupunkiin, niin eihän tätä voi niin kaupunkiin verrata. Mutta olkaa ylpeitä, kun meillä on kuntana, niin täällähän on tosi hyvät olotilat, palvelut, kaikki mitä voi olla. Mutta jos verrataan kaupunkiin, niin eihän tätä voi, niin mehän on niin häntä päässä kaupungeissa. Mutta kunnassa niin me olemme siellä keulilla ykkösiä. Tämä on hyvä niin muistaa. Aina verrataan kuitenkin kuntaa ja kaupunkia, niin sanokapa, missä olisi niin paremmat palvelut kuin Sodankylän kunnassa. Mutta kaupungissa ei, jos verrataan kaupunkiin, niin kyllä me siellä häntä päässä ollaan. Ja sitten esimerkiksi en voi olla mainittamatta tämmöistä yhtä asiaa, mikä on jäänyt mieleen valtuustossa. Kyllä kaupungissa pitäisi olla, että haluatte kaupunkia, niin ympärivuorokautinen päivystys sairaalassa. Ja valtuutetut halusivat sen pois, niin kyllä mulla vähän niin kuin vaivaa se homma vielä. Ei muuta. Hyvä. Tässä vaiheessa voisin lyhyesti minä vastata siihen kysymykseen, minkä esitit. Eli miksi tämä aihe on nyt valittu just tähän kuntalaisraatiin. Ja sen verran nyt vielä muistuttelen sieltä alusta mieleen, eli me nyt testataan. Meillä on tullut kuntalaisilta toiveita tämän hankkeen aikana, että mitä ne osallistumisen tavat voisi olla, ja se kuntalaisraati on yksi, ja se, että siihen voisi osallistua monipuolisesti. Ja toki se kuntalaisraatihan siellä kuntalaissakin on yhtenä vuorovaikutuksen keinona mainitaan, ja nyt tämä sattui ajallisesti olemaan tämän valtuustoaloitteen valmistelu tämän hankkeen kanssa yhtäaikaisesti, niin siksi otettiin testiin. Mutta hyvä kuulla, että nyt jo ajatellaan sinne eteenpäin, että miten jatkossa näitä tilaisuuksia järjestetään, ja me toivotaan, että niitä järjestetään, mutta siitähän ei päätöksiä vielä ole. Viljo voi niihin palata ja sitten just tähän, että kuka siitä sitten jatkossa päättää, mistä asioista näissä raadeissa puhuttaisiin. Tarkoitus on, että ajankohtaisista asioista, jotka kuntalaisia kiinnostaa. Viljo saa tähän kommentin ja sitten mennään sinne. Sen verran korjaisin nyt tuota, kun tuossa, tämä ei liity tähän kaupunkikeskusteluun, niin jostainhan tämä osallistavuus on aloitettava, ja tämä oli tämmöinen oiva tilaisuus testata näitä meidän eri kanavia.
ei tänne olisi tullut väkeä, jos meillä olisi joku muu tuohon aloitteisiin liittyvä asia ollut, niin esimerkiksi tähän raati. Mutta sen verran vaan tuolle valtuutettu Karppiselle korjaan, että päivystysasetus ei salli enää näissä kunnissa yöpäivystyksen pitämistä ainoastaan, jos nyt ihan en ole väärässä, Kemissä, Rovaniemellä ja Ivalossa on enää vaan ympärivuorokauden päivystys. Kaikista muista on poistettu asetuksella se. Sitten oli siellä päin seuraava. Moneen kertaan on siellä raadissa sanottu, että palvelut on kaupunkitasoa. Millä tavalla kaupunkitason palvelu eroaa tällä hetkellä meidän kuntatason palvelut? Kysypä Pekka siitä vierestä siltä kauppiaalta, millä tavalla Marja-Leena, jos Sodankylä olisi kaupunki, niin palvelisiko hän erillä lailla niitä asiakkaita sinne tiskin takana, kun hän palvelee nyt? Olisiko se kaupunkitason palvelu sitten parempaa, vai olisiko se juuri samanlaista kuin tällä hetkellä? Kiitos. Tähän vielä. Mikki tippui tänne, niin siksi ei kuulu. Mutta otetaan tähän vielä vastaus ja käydään sitten meillä vielä paneelikierros loppuun ja sitten aloitetaan tämä mahtavan vilkas keskustelu. Mutta no niin, sieltä vastataan vaan. Nyt kuuluu tämäkin. Kiitoksia Jukka. Ensinnäkin minä puhuin julkishallinnon palveluista silloin, kun sanoin tuossa näistä, että ne ovat kaupunkitasoisia. Ja tämä oli siis, tuli esille tässä yrittäjän jäseniltä, siis jäsenille tekemästä nettikyselystä. Ja sitten toisekseen minä sanoin, että kaupan palvelut eivät ole kaupunkitasoisia. Eli kyllä Jukalle henkilökohtaisesti, että yhä edelleenkin siellä tiskillä palvelen asiakkaita, olivat he sitten kaupunkilaisia tai kuntalaisia tai ketä tahansa, niin ihan samalla tavalla. Mutta tässä oli se ero. Hyvä. Jatketaan tätä meidän paneelikeskustelua. Meillä on vielä pari kysymystä tässä ja meillä kierros jäi kesken ja sitten jatketaan niitä yleisökysymyksiä. Tässä kuitenkin nyt vastaus kysymykseen tuli. Eli taidettiin nyt Mikkoon jäädä tästä muutoksesta. Toistatko vielä sen kysymyksen, mihin me jäätiin tässä paneelikeskustelussa? Mutta jos meillä ei yleisö muista, meillä tässä pikkusen kuitenkin vielä asiassa pysyttiin, mutta ei ehkä just siinä samassa kysymyksessä, niin ole hyvä vaan, Henna. Eli mehän jäätiin näihin kahteen kysymykseen, jotka oli vähän samantapaisia, niin toisen nyt toistan, joka meni näin. Mistä arvelette johtuvan, että Sodankylässä lähes kaikki uudistusideat tyrmätään? Niin, Mikko, ole hyvä, jatketaan tästä. Kiitos. Ja se toinen kysymys oli, että miksi Sodankylä ei uskalla? No niin, no, hyvä tarkennus. Mietitään naapurikuntia, otetaan Savukoski, Pelkosenniemi, vaikka siitä tuosta itäpuolelta ja eteläpuolelta. Verrataan niihin, miksi Sodankylä ei uskalla. Me ollaan uskallettu viimeisten vuosien aikana rakentaa urheiluhalli. Me ollaan uskallettu alkaa hyvinvointikeskusta rakentamaan. Me ollaan uskallettu alkaa jäähallia rakentamaan. Me ollaan uskallettu tukia meidän maaseutukyliä hyvillä hankkeilla niin kuin kunnan kautta. Sinne on pukattu maaseutukyliin rahaa, uskallettu antaa sinne ja kehittää niitä. On uskallettu kehittää lentokentän aluetta. Siellä ei olisi mitään tällä hetkellä, jos ei kunta olisi uskaltanut kehittää sitä. On uskallettu Tähtelä, asia erikseen, joka sitä ei kunta niin panosta, mutta on kehittänyt. Niin kyllä minun mielestä noihin naapurikuntiin verrattuna me ollaan uskallettu kehittää aika paljon. Kiitos. Sitten Vilja. Joo, tuossa tunsi vähän piston sydämessään, kun kuntalaisella kysyjällä oli tällainen mielikuva, että Sodankylässä kaikki hyvät ideat ja ajatukset tyrmät. No se oli onneksi, että lähes kaikki, että ei nyt ihan kaikkia sentään. Niin olen joskus osallistunut harvaan asuttujen kuntien kokouksiin, niin kyllä siellä Sodankylä pidetään innovatiivisena edelläkävijänä monessa asiassa ja meiltä haetaan mallia ja esimerkkiä siitä, kuinka rohkeita päätöksiä me tehdään ja pyritään kehittämään niin elinkeinoelämää kuin hallinnon palveluita ja
ja osallistuvuutta ynnä kaikkea muuta, että täytyy vaan enempi tämmöisiä tilaisuuksia sitten järjestää, jossa kerrotaan tästä kaikesta hyvästä. Ja vielä sen lisäksi, että tosiaan Lapissa, kun aina kuntajohtajakokouksia tai jotain muita, niin kyllä siellä niin kuin Sodankylä, niin ihan katsotaan kunnioittavan, kuinka rohkeasti me ollaan. Tai mennään ELY-keskukseen, niin sanotaan, että voi että, kun muukin tekisi niin kuin Sodankylässä, niin Lapissa olisi paljon paremmin asua. Mutta että ja tämä kaikki siitä huolimatta, että ollaan kunta, mutta entä sitten, jos oltaisikin kaupunki, niin mitä ihmettä sitten tapahtuisi? Ai, hyvä heitto tähän loppuun, mutta sitten vielä Heikillä tähän. Eli mitäs mieltä sinä olet tästä niin sanotusta muutosvastarinnasta? Täällä tulee monenlaista näkemystä. No, mä en sitä allekirjoita. Mä yhdyn kyllä tässä näihin kahteen edelliseen puhujaan heidän mielipiteisiinsä. Itse kun työskentelen tuolla kehittämispalveluissa, niin kyllä mä uskallan väittää, että me ollaan aika ison äärellä siellä niissä asioissa, mitä me tehdään. Ja me ollaan arvostettu ja valtakunnan tasolla jopa kansainvälisesti siinä, miten uudistuskykyisiä ja minkälaisia innovaatioita ja uusia toimintamalleja olemme täällä luoneet. Ja kun menee tuonne ministeriöihin tai menee Tekesiin tai menee Finprohon tai tekee kansainvälisten yhteistyökumppaneiden kanssa yhteistyötä, niin varauksetta kaikki kehuvat meitä siitä, että me olemme ennakkoluunottomia ja tekemässä uusia isoja asioita. Et se on kyllä tätä päivää. Toisaalta meillä on se tilanne, että me tehdään paljon sellaisia asioita, joita me emme voi tuoda julkisuuteen. Meillä on esimerkiksi mainitulla lentokentän alueella, niin meillä on kansainvälistä yhteistyötä ja toimintaa, joka on kaikilta osin luottamuksellista. Meillä ei ole mahdollista siitä kertoa. Mutta sitten meillä on siellä samalla alueella myöskin, käytän tätä nyt esimerkkinä, niin siellä on myöskin tämmöistä toimintaa, joka on julkista. Ja lähiaikoina siihen liittyvää tiedottamista tulee varmasti paikallislehdessä ja myöskin muissa medioissa näkymään, jossa me kerromme, mitä siellä tehdään. Ja sitä haluan korostaa, että Sodankylässä tehdään maailmanluokan juttuja tänä päivänä. Siis todella isoja asioita ja olemme ison äärellä. Että se boosti, mikä meillä on nähtävissä tulevaisuuteen, niin kyllä se hyvältä näyttää. Ja mulla on siihen sillä tavalla näkemys, mä oon ollut 30 vuotta nyt Sodankylän kanssa tekemisissä, näin sen 80-luvun kovan drive, mikä silloin oli, sitten tuli lama, totaalinen niin kuin lama monella tapaa 90-luvun lopulla, 2000-luvun alussa. Ja nyt oon itse ollut täällä taas aktiivisesti 3 vuotta mukana ja nähnyt sen, miten ollaan menossa eteenpäin, niin kyllä tämä hyvältä näyttää. Eli et allekirjoita muutosvastarintaa? En miltään osin. Tai joitakin osin on joitakin pieniä päätöksiä ehkä kunnanhallituksella ollut, joista olen henkilökohtaisesti. Emme lähde nyt sitten puimaan mitään muuta päätöksentekoa, mutta otetaan siellä Marjo-Leena ja tässä. Pekka pyysi kanssa lyhyet. Joo, hyvin lyhyesti tuohon, että kiitoksia tälle kysyjälle. Nyt mä arvostan herrojen mielipidettä. He näin laajasti käsittelivät sitä ja kertoivat mitä kaikkea hyvää, mutta mä oletan, että tämä kysyjä, niin tarkoitti sitä, mitä se on sen kuntalaisen näkökulmasta. Kuntalainen, joka tuolla maitokaupassa kassajonossa on, ei välttämättä ajattele näin laajasti. Olkaa hyvä vain, herra, mutta olen kyllä edelleenkin tämän kysyjän kanssa sitä mieltä, että näissä pienissä asioissa niin aina tulee vettä niskaan. Okei, sitten lyhyesti vielä. Tästä niin kuin tiedät, valtuutettu Ville Häkkinen on kyllä perehtynyt ja pohtinut tätä se, että niin kuin, ei voi sanoa, että hän olisi siinä keskivertoa, että niin kuin heti jos lukko on lyönyt, hänellä on tietysti on näkemystä. Mutta sitten Juhalle sen verran, että käsitinkö mä oikein, että tässä olisi jotenkin valikoitu jotain kysymyksiä tai semmoista, että musta se on vähän, en tiedä tarkoittaa sitä, mutta meillähän kuntalaki tuntee vain kunnan. Ei meillä ole, se on vaan kunta saa halutessaan käyttää kaupunkinimitystä itse siitä päättäessä. Ja nyt kaikki nämä on useimmiten semmoisia piirteitä, jotka kaupungit on ne ottanut tavallaan sen vuoksi, että se antaa ulospäin oikean kuvan. Ja tämä sen on verran minä nyt vielä tässä yritän johtaa puhetta, että nyt oli siitä, että torpataanko täällä uudistusesitykset. No minä olen lyhyesti siitä sanonut, että valitettavasti näin on. No niin. Että niin kuin avoimuutta puuttuu niin kuin tämmöisen nähdä hieman kehityksessä uusia mahdollisuuksia ja suuntia jopa nimityksissä. No niin, hyvä. Yhden otan tähän semmoisen, mikä sieltä somekeskusteluista on noussut ja toivon, että saadaan siihen nyt julkisesti tässä kantoja esille ja sitten sieltä Hennalle ja sitten otetaan niitä yleisökysymyksiä.
Niin miten sitten nämä kustannukset? Jonkun verran on puhuttunut tässä jo, on tullut asioita esille, että esimerkiksi nyt ne kirjaimien vaihot ei paljoa maksaisi, mutta vaikka graafista ilmettä ehkä pitäisi rajummin uudistaa. Mutta mitä mieltä te olette? Olisiko tällä muutoksella, jos Sodankylä ottaisi sen kaupunkinimityksen käyttöön, niin kustannusvaikutuksia, mitä se maksaisi? Ja esimerkkejä tuolla keskustelussa on heitetty nyt vaikka siitä kunnanjohtajan palkasta, että onko se kaupunginjohtajan palkka isompi kuin kunnanjohtaja, ja miten sitten puheenjohtajat? Että sieltä puheenjohtajistokinhan olisi kaupunginhallituksen ja kaupunginvaltuuston puheenjohtajisto, että olisiko tällä niihin luottamushenkilöiden palkkioihin jotakin vaikutuksia tämmöisellä muutoksella ja ylipäätään kustannuksista. Pekka, saat aloittaa. No joo, varmaan tuosta omasta näkökulmasta niin en ainakaan odota mitään semmoista. Että sehän palkkiosäännöt, niitähän tietysti korotetaan ajoittain, mutta en näe kyllä siinä tarvetta, kun valtuustoa pienennettiin. Jota kylläkin olisin vähän tämmöisestä brändäyssyistä, niin olisin pitänyt sen hieman suurempana kuin esimerkiksi Kittilä ja Inari, jotka ei pienentänyt ollenkaan. Et kustannuksiahan tulee koko ajan ihan juoksevia, mitä joudutaan. Eli tämä kaupunkinimitys ei minun mielestä sinänsä ole mikään, että se aiheuttaisi mitään kustannuspiikkiä. Jos me ajatellaan, mä arvioin, että sen kustannukset olisi 50 000 €, eli mietitään, mihin se voi mennä aika helposti. Ja jos sitä ajatellaan brändäyksenä, niin se menisi johonkin hankkeeseen hyvin äkkiä, ja kyllä se noterattaisiin kuitenkin. Eli ei sillä semmoista ole, ja mehän kuulutaan jo esimerkiksi joissakin kaupunkikategorioihin, juuri tuli tästä liikenteestä, niin meillä esimerkiksi liikenneonnettomuuksien riski on kohonnut, meidät luokitellaan jo, mutta monesti juuri ajattelin, että mihin pöytiin meidät kutsutaan ja mihin jätetään kutsumatta. Johonkinhan se vedetään raja, kun suuremmat kutsuu, ja siinä me valitettavasti pudotaan rima alapuolelle monta kertaa. Vielä sen verran unohdin tässä mainita, että näistä on kysytty kustannuksiin liittyen, että mitä arvelet veroprosenttiin ja asiakasmaksuihin, olisiko vaikutusta? Eli joo, nousisiko kunnallisveroprosentti ja miten sitten vaikka joo, terveyskeskuksen asiakaspalvelumaksut? No okei, tuosta palkka-asioista, niin me on Viljon kanssa puhuttukin, että ei varmaankaan kunnanjohtajan palkka ei siitä muutu, että se on kaupunginjohtaja, mutta sekin olisi yksi muuten kuin Viljollakin, jos eläkkeelle jääminen, niin onko sillä vaikutusta, kun lähdetään rekrytoimaan kaupunginjohtajan vuosien päästä? Ja tietysti nehän palkka-asiat on neuvotteltavissa olevia asioita. Mutta veroihin, mä sanon, että isompia vaikutuksia joudumme miettimään nyt kyllä ilman tätä koko kaupunkinimitysasiaa, niin joudumme miettimään tätä sote-uudistuksen vaikutusta, jossa leikataan se tietty prosenttimäärä. Ja siinä ne kunnat, joilla on korkeampi veroprosentti lähtökohtaisesti, niillä jää itselle käytettäväksi hieman enemmän. Tämä on ilman koko. Me joudutaan sitä miettimään, tulipa tästä, meni syteen tai saveen. Mutta että se kaupunkinimityksen käyttöönotto ei sinut se olisi kallista, jos sanotaan, että veroprosentti nimityksen, niin en mä semmoiseen lähtisi, jos sillä olisi tämmöisiä suoranaisia vaikutuksia. Mutta minun tietojen mukaan ei sitä veroprosenteilla, se on promilleluokka. Nyt kun puhumme tästä veroprosentista, niin sitten on tullut vielä tekstiviestikysymys niin kiinteistöveroprosentista myöskin, että tähän asti olemme keskustelleet kunnallisverosta. Niin siihenkin samalla voidaan vastata. Täydennä vielä siihen, arveletko, että on siihen kiinteistöveroprosenttiin vaikutus? Tällä hetkellä meidän ainoat, joita me on käytetty, niin on ollut näitä kiinteistöveroprosentteja. Meillä on yksi alhaisimpia veroprosentteja Lapissa. Mutta se kuvaa vähän. Mutta vaikuttaisiko se, jos otettaisiin se kaupunkin nimitys, niin sitten siihen kiinteistö? Ei, meillähän on pysynyt kiinteistöjen arvot aika, ja täällähän kävi aika hurjana kaupunkitason buumina tämä muutama vuosi sitten tuon Kevitsän rakentamisen aika, että missään Suomessa ei ollut tämmöisiä hinnannousuja tai vuokrien hyppyä, että suoranaista ylikuumenemista, ja sehän on kaupunkiseudulle tyypillistä. Sitten mennään seuraavaan. Mitäs mieltä Mikko on? Eli tulisiko kustannuksia, vaikuttaisiko viranhaltijoiden, erityisesti kunnanjohtajan palkkaa, miten teidän palkkioihin ja sitten vielä veroprosentti ja asiakasmaksut. Nämä on kaikki kustannuksiin liittyviä asioita, niin tulisiko nousua? Tulis, varmasti. Uskon ainakin, että itse henkilökohtaisesti kyllä haluaisin varmaan sen kaupunginhallituksen puheenjohtajan palkan. Paljonkohan se oli Ansalan Liisalla, muistaakseni lähemmäs 4 000 tällä hetkellä kuukaudessa. Taisi olla Liisa vielä koko aikainen, kyllä, että siellä oli toki tämmöinen. Sen minä vaatisin ainakin siinä vaiheessa. En tiedä, lentäisin varmaan pihalle siinä vaiheessa myös, mutta en usko noihin veroprosentteihin ja noihin, että vaikuttaa kaupunkiasia.
En, mutta taas niihin kustannuksiin kyltitykset ja kaikkien muuttaminen, uskon, että kustannuksia tulee, mutta ei vaikuta veroprosenttiin. No mitä arvelet, Pekka heitti tuolla semmoista 50 000, jos tulisi näistä juoksevia? En ala sanomaan summan, mutta en usko, että riittää 50 000. Sanotaan vaikka 100 000. No niin, täällä tulee arvioita. No entäpäs Viljo? Niin, jos nyt mennään siihen, mikä meidän itsensä päätettävissä, niin tietysti aina on, että jos sitten tosiaan vaaditaan, että kun täällä kaupunginvaltuusto istuu, niin jos siinä se itsetuntokin kohoaa ja niitä palkkioita kohotetaan sitten, niin tietysti silloin, mutta se on omassa kädessä. Ja samoin kyllähän noissa listoissa niin kaupunginjohtajat ja kunnanjohtajat on eri kastissa palkassa, mutta voin talkoilla sen erotuksen nyt sitten loppuun tämän kaupungin hyväksi sitten kyllä. Mutta se, että tässä nyt tosiaan sotketaan vähän, että jos tulee kaupungiksi, onko jotain vaikutusta. Täällä on monta kertaa tullut, että kaikki ovat kuntia, kaikille on sama kuntalaki, kaikille on sama sosiaali- ja terveyspalvelulaki, kaikille on sama maksupalvelulait, missä määritellään maksut, kaikille on sama kiinteistöveroprosentit, alarajat ja ylärajat, oli ne sitten mitä tahansa. Että kyllä se on itse meidän päätettävissä sitten, että nouseeko maksut vai ne. Ei sillä ole eroa, että onko kunta vai kaupunki. Että ihan meidän omissa käsissä. Kiitos. No mitäs mieltä on? Hei, kustannusarviota täytyy nyt kuitenkin, kun tässä alettiin kierrosta käymään, että no joku hintalappuhan meidän pitää saada. Hintalappu sen verran, että jos graafista ilmettä muuttaa ja minkä verran nyt paperi tuolla monistuskoneessa maksaa, kun muutetaan se kaupunki, kunta kaupungiksi, niin about 10-15 000. Niin, sitten Heikki. Tässä arvelet, millaisia kustannusvaikutuksia mahdollisella muutoksella olisi? No en mä näe, että siinä on suoranaisia vaikutuksia sen enempää, mutta niin kuin tähänkin asti, niin kunnalla on omat lakiperusteiset oikeudet tehdä päätöksiä ja määritellä määrättyjä asioita niissä rajoissa, mitkä lainsäädännöstä ja asetuksesta tulee. Koskee vaikka kiinteistöveroa, että eihän se siinä, ei se muuta sitä tilannetta miksikään tästä nykyisestä. Ja sitten tämä, että mitä se muutos maksaa, ehkä niin, että jos tämmöinen muutos tulisi, niin sillä tietysti se maksaa jotakin, mutta ei kovin paljon, jos käytetään ne vanhat kirjaimet ja sotketaan ne. Mutta se, että jos tämmöinen muutos tulee, niin se on myöskin tämmöinen viestinnällinen ja markkinoinnillinen mahdollisuus. Sehän tuo paljon julkisuutta, että sekin kannattaa arvottaa, että jos se hyvin viisaasti käytettäisiin tämmöinen muutos ja sen mukanaan tuoma mahdollisesti positiivinen julkisuus, ja vaikka vähän kielteinenkin voimakkaan keskustelun kautta, niin se, ne palstamillimeettimäärät ja ne radioaikamäärät ja TV-uutisten aikamäärät, jotka tulisi, niin nehän on laskettavissa sadoissa tuhansissa se hyöty sen viestinnän kautta sitten sisäänpäin. Että ehkä siinä ei tämmöisiä isoja taloudellisia merkityksiä kuitenkaan olisi. Kyllä, ja tämä mikä on nyt minusta hienoa, että näitä osallistavia tilaisuuksia järjestetään tuossa, kun tähän tilaisuuteen tuli, niin jotenkin näytti hyvältä, kun katsoi sitä aloituskuvaa tuossa. Vaimolle soitin, että mennäpä nyt sinne webbiin seuraaneen. Niin kyllähän tämä näyttää hyvältä, että tämmöistä osallistavaa järjestetään. Ja tämä on nimenomaan tämmöistä tulevaisuuden kunnan tekemistä, tai vaikka kaupungin. Kuntalaisilla on aikaisempaa parempi mahdollisuus olla vaikuttamassa asioihin, ja sitä pitäisi entisestä huomattavasti lisätä. Hyvä. Eli täältä ei tullut hintalappuarvioita, mutta mitäs Marja-Leena, aiheuttaisiko kustannuksia? Yrittäjien näkökulmasta ei varmaankaan aiota siis sen kummemmin kustannuksia, enkä osaa tällaisiin painoteknisiin asioihin ottaa kantaa, eikä luojan kiitos minun siihen tarvitsekaan ottaa. Niin mutta se sitten, että mikä se plussa sitten olisi, eli nyt tämä imagollinen arvo, josta on, niin kuin tässä on puhunut, niin mun mielestäni se jo peittoa sitten ne mahdolliset kustannukset, mitkä siellä on, että niin kuin tuossa tuli jo esille, että palstamillimetrit ynnä muut voisivat viedä niin kuin asiaa eteenpäin kyllä ja tuo Sodankylä jollakin tavalla taas esille. Mutta yhden pointin mä nyt kuitenkin otan täältä meidän nettikyselystä, siis yrittäjien nettikyselystä, niin oli juuri tämä, että jos meillä olisi kaupunki, että toisko se tänne enemmän vetovoimaa,
toisko se tänne enemmän asukkaita, sitä kautta ostovoimaa. Mutta nyt sitten, kun tässä oli puhetta, tai jo Viljo sanoi sitä, että kuntakin voi järjestää jo näitä asioita, ettei välttämättä tarvitse olla kaupunki. Kyllä, mutta nyt meiltähän nuoriso häviää täältä ihan, on hävinnyt jo ihan kokonaan, koska meillä ei ole jatko-opiskelupaikkoja. Niin olisiko nyt kuitenkin semmoinen, että meillä on kaupunki, niin se jotenkin edellyttäisi sitä, että meillä olisi tarjota lukion ja ammattikoulun jälkeen jotakin koulutusta nuorille, että niin ei tarvitsisi muualle lähteä. Hyvä. Tässä oli nyt tämmöiset tärkeimmät, mitä mulla on täällä kysymyspatteristossa, niin nyt sitten otettaisiko me tähän väliin tästä yleisestä kysymyksiä. Sieltä tulee jo heti ensimmäinen Henna-tuopi teille mikkiä, niin saatte tosin kohdistaa joko koko raadille, tai panelisteille, tai sitten yksittäisille. Joo, eli minä olen Erkkilän Akseli, minä olen oikeastaan Kittilästä, mutta mielenkiinnosta tulin tätä kuuntelemaan. Ja valmistavuin ja yritin hakea niin kuin vastausta tähän asiaan tuossa kämpillä ja luin alkiota. Alkioita, siinä kyllä kuvattiin aika tarkasti, millainen tapainen turmelus ihmistä kohtaa, kun hän muuttaa kaupunkiin. Mutta kun kaupunki muuttaa ihmisen tykö, niin siihen ei ollut vastausta vielä alkiolla. Mutta tämä aloitteen tekijä monesti veonnut, tänäänkin radiossa kuuntelin työpaikalla siihen, että niin kuin jää jostakin pöyistä pois, jos ei ole kaupunki. Niin kuin vaikka tämän sote-uudistuksen yhteydessä, niin mitä juttua olisi yhteistä Soankylällä jossakin C21 kokouksessa? Mitä Pesonen juttelisi Vapaavuorelle siellä Helsingissä? Ja Jaana, mitä toinen kaupunginjohtaja? Me tullaan täällä itsekin kaupungista. Koska näiden, minun mielestä niin kuin kaupunkien ja maalaiskuntien eroavaisuus, niin se on lähinnä siinä, että mikä on niin kuin se aluepoliittinen, kuka on hyötyjä ja kuka on menettäjä. Niin kuin meilläkin täällä on tämä Meri-Lapin kaupungit, Rovaniemi, niin Soankylä on loppuviimeksi samalla puolen aitaa kuin mitä Inari, Kittilä, no Kemijärvi ei enää käytännössä ole niin kuin hyötyjä ollut pitkän aikaa, että Soankyläkin, sillä on paljon menetettävää soteessa ja kaupunki taas, niin ne haluaa keskittää mahdollisimman paljon niitä palveluita. Heille kelpaa tämmöinen valinnanvapausmalli ilman muuta. Ja sitten on myös nämä koulutuskuntayhtymät, joissa myös keskitetään paljon palveluita. Niin eikö se Soankylän mukanaolo jossakin kaupunkien, suurkaupunkien palaverissa ole vähän sama kuin Suomi jossakin EU:ssa, niin etelävaltioiden kanssa puhuu siitä, että millä lailla oliveja pitäisi kasvattaa. Että edut on aivan eri. Kiitos. Ja, no niin, Viljo haluaa tähän ja varmasti sitten Pekka myös vastata, mutta Viljo, aloita vaan. Täällä tuli tämä C21, tosin Pekka vetosi, että ikään kuin me oltaisiin oltu oikeutettuja siinä istumaan, mutta Suomessa on 85 kaupunkia ja siellä taisi 21 olla, että en sillä, onko sillä mitään merkitystä enempi niillä teoilla ja näkyvyyksillä, että missä pöydässä istuu ja sillä edunvalvonnalla. Mutta kerro nyt meille, että mikä olisi se, mitä nyt ensimmäisenä vaikka avaisit keskustelun Vapaavuoren kanssa, jos samassa pöydässä olisit? No olisin tietenkin säälitellyt niiden ongelmia, kun sinne muuttaa niin paljon asukkaita, että meille kyllä voi tulla ja sijoittaa jonkun virastonkin tänne ihan hyvin, että on tilaa ja tyhjiä huoneistoja. No niin, sehän tuli. Ja on yhteydet pelaa täältä, että saa vaikka 1000 megaa tuosta sormia näpsäyttämällä. Toivottavasti tämä meni eetterin kautta nyt sinne, mutta annetaan Pekalle siihen. Joo, nyt tuli väärinkäsitys, jos kuvittelin, että Sodankylä kuului siihen C21, vaan siinä oli ne kunnat, jotka putosi pois siitä, niin nehän pitivät esimerkiksi Kajaani, Kokkola. Mutta siihen ei, mutta toki niin kuin siellä kuulutaan tiettyihin pöytiin. Ja niin kuin sanoin tuossa, että kun Ouluhan brändää itseään, että Capital of Northern Scandinavia, eikä sitä ole kukaan heille antanut, mutta he on niin kuin itse brändännyt tämän. Niin Oulu, Pohjois-Suomen tämmöisenä suurimpana, tai voisin sanoa, että alueen metropolina, kuitenkin 200 000 asukasta siellä kuntaliitosten jälkeen, niin Oulu on ilmoittanut tällä tavalla, että he kutsuvat Ouluun tämmöisen alueellisen kaupunkien, kun kaupungit ovat kuitenkin alueensa tämmöisiä kehityskeskuksia, niin kuin
Mehän ollaan ihan selvästi siinä, että me kuitenkin, meillä on tämä tietyt asiat on niin kuin hoidettu sillä tavalla, että sillä on vaikutusta myös ympäröiviin alueille. Onpa sitten työpaikkojen suhteen. Me ollaan esimerkiksi työssäkäyntialue selvästi. Meidän on valtakunnan tasolla hyväksytty tämmöiseksi just sote-keskukseen. Siihen annettiin lupa. Tuskin me on sitten ruvettu omalla rahalla 20 miljoonaa. Mutta nyt se pystytään ja saadaan tehdä. Ja se tulee vaikuttamaan. Nyt niiden ihmisten ei tarvitse välttämättä lähteä kauempaa hakemaan. Meillähän jo Sodankylän sisällä on. Kyllä sieltä aika kaukaa joudutaan tulemaan, kun tullaan Lokan perältä lähes 100 kilometriä, mutta ei tarvitsisi lähteä suurinta osaa palveluja hakemaan sen kauempaa. Ja yhtä lailla on se sitten kittiläläisiä, pelkosenemiläisiä tai savukoskisia, niin jos meillä on täällä hyvätasoiset palvelut, niin se kuitenkin me ymmärretään Lapissa, että ei kukaan odota, että ne vieressä olisi ne palvelut niin kuin helsingiläisillä. Mutta kyllä helsinkiläinenkin varmaan jollain tavoin, jos me samassa pöydässä, niin se ehkä ymmärtäisi, jos me kerrottaisiin niitä meidän omia näkökulmia. Sanottaisiin esimerkiksi, että miltä tuntuu, että jos helsinkiläinen odottaa, että se lähin poliisipartio tulee Hämeenlinnasta. Ja on Vapaavuori Sodankylässä kyllä käynyt. Mutta näitä on, että tässä tulevaisuuttahan tässä luodaan. Niin, sitten oli sieltä tullut. Joo. Linjojen kautta kysymys seuraavaksi. Nyt heti sitten vaihdoinkin tätä taktiikkaa. Enkä käykään aikajärjestyksessä, että kun nyt puhutaan tästä sote-uudistuksesta, niin siihen liittyen otan nyt kaksi kysymystä. Eli ensimmäinen kysymys menee näin. Hei, maakuntahallintoa valmistelevassa sote-Savotassa Sodankylälle yksimielisesti suunniteltiin niin sanottu aluekeskuksen rooli. Mahdollisesti naapurikunnille palveluja tarjoava ehkä isompi terveyskeskus kautta sote-keskus. Muut näyttävät näkevän meidän merkittävämpänä toimijana kuin me itse. Olisiko meillä kaupunkina enemmän painoarvoa sote-palvelujen tuottajana alueellamme? Ja tähän sitten liittyen toinen kysymys. Onko mahdollista saada lääkäripäivystys ympärivuorokautinen, jos olemme kaupunki? Niin, eli kaksi kysymystä. Vahvistuisiko meidän aluekeskuksena olemisen rooli ja saataisiko me ympärivuorokautinen yöpäivystys, jos otetaan kaupunkinimitys käyttöön, ja aloitetaanpa Mikosta nyt tällä kertaa. Kiitos. Aluekeskus, hyvinvointikeskus, mikä meille tulee, siitä on tehty päätökset, ja me olemme siinä sote-hommassa niin kuin naapurikuntien osalta periaatteessa jo siinä vaiheessa, että ei siellä keretä enää reagoimaan niin sanotusti enää muilla rakennuksilla. Eli me ollaan saatu valtiolta rakennuslupa hyvinvointikeskukselle ja me ollaan keskus tässä alueella. Eli jos tuleva sote ohjaa jotakin, niin se ohjaa meille tai sitten LKS. Ja lääkäripäivystys, niin kuin kunnanjohtaja sanoi jo ennemmin, niin ei palaa takaisin enää, että se viikonlopun yöpäivystys, että se on LKS:ssä niin kuin kaikilla muillakin maakunnilla tässä ympärillä. No sitten Ville. Aloitetaan sitä. Tosiaan meillähän on päivystys. Meillä vaan ei ole sitä yöaikaista kello 29 ja 21 ja oliko se nyt 8 välillä. Ja niin kauan kun tämä päivystysasetus on voimassa, niin siihen ei ole mitään mahdollisuutta sitten. Sitähän ei tiedä, miten se muuttuu. Ja nythän käydään keskustelua siitä, että keskitetäänkö kaikki päivystys Rovaniemellä, lähteekö se Kemistäkin pois. Ja sitten ehkä Pekka nyt on niin sitoutunut tähän kaupunkiin, että se vähän tuossa liioittelee, niin kuin tämä kaikki hyvinvointikeskus ja kaikki nyt sitten olisi tänne sen takia tullut, että meillä on kaupunkitason palvelu tai jotain muuta, niin kyllähän se tuli sen takia, että kun meidän terveyskeskus tosiaankin alkaa lähestymään elinkaarensa loppuun ja meidän oli pakko uusi rakentaa. Sen takiahan se tuli. Mutta se, että kyllähän me ollaan aluekeskus, että jos luitte tänä aamuna Lapin kansan, niin maakuntajohtajakin nimesi, taisi 4 tai 3 aluekeskistä, Kittilä, Sodankylä, Kemijärvi ja olikohan siinä joku muu, että tämä aluekeskushan meille tulee paljon tämän meidän sijoittumisen takia. Me ollaan tässä keskellä Keski-Lappia 4 tien risteyksessä, niin se niin kuin muodostuukin. Toki tämä, mitä täällä on aikaisemmin, tämä meidän aktiivinen elinkeinopolitiikka ja kunnan kehittäminen vaikuttaa siihen sitten, että näin on. Että ei tämä niin kuin siinä mielessä soteen eikä sote tule eikä vaikuta mitenkään siihen, että onko kaupunki vain kunta. Että jos me tänne halutaan esimerkiksi sitä valinnan vapautta, niin
kyllä siinä lasketaan sitä, ei katsota, että mikä on nimike, vaan katsotaan, että minkälainen täällä on markkina-alue näille, nämä yksityiset yritykset katsoo, minkä verran täällä on asukkaita, minkä verran täällä on sitä potentiaalia, jotta tänne kannattaisi sijoittaa sitten tämän tulevan sote-lain mukainen sote-keskus sitten yksityistä, jolloin se valinnanvapaus. Eli kyllä se lähtee ihan niin kuin eri muista asioista. Heikki on asiasta mieltä. Olisiko kaupunkinimityksellä näihin vaikutusta? Tämä lääkäripäivystysasia, me nyt tosin kuultiin jo, että siihen nyt oli asetus, että se ei ole mahdollista. No, mutta tähän sote-asiaan en osaa sanoa. Mulla ei ole substanssia siihen liittyen muuta kuin ihan tämmöinen rivikansalaisen kevyt näkemys. Mutta noin kaiken kaikkiaan tällä on merkitystä tällä aluekeskusajattelulla Kittilä, Sodankylä tässä keskisessä Lapissa. Jos näin ajatellaan, nämä on hyvin vahvat keskukset myöskin tulevaisuudessa. Näkyy myöskin tässä maakunnan kehityskäytävissä ja siinä, miten asioita on tarkasteltu isossa kuvassa niin kuin johonkin vuoteen 2040. Niin siinähän Kittilällä ja Sodankylällä on erityinen asema. Jossain määrin myöskin Ivalolla, tai anteeksi, Inarilla. Mutta sitten se, mikä tässä on niin kuin merkityksellistä, on varmasti se, että kun me ajatellaan näitä liikennevirtoja ja ihmisvirtoja ja sitä, mikä meillä täällä kulkee, on ne sitten logistiikkaa noin yleensäkin. Meillä on isoa kaivosteollisuutta täällä, meillä on isoa matkailua. Ja nämä tämmöiset elinkeinojen painopistealat, jotka voivat erittäin hyvin ja joihin tulee rahaa, näiden kuntien ja maakunnan rajojen ulkopuolella, jos puhutaan matkailusta, kaivannaisteollisuudesta, bioenergiasta tai bioasioista myöskin siltä osin, kun sitä siihen liittyvää tuotantoa viedään johon. Ja näähän niin kuin nimenomaan tätä Keski-Lappia ja näiden Kittilän ja Sodankylän merkitystä tulee tulevaisuudessa erityisesti korostamaan. Kiitos. Marja-Leenalla näkemystä, mites meidän... Ainoastaan siinä mielessä, että olipa meillä sitten kuntapäättäjiä tai kaupunkipäättäjiä, niin näissä sote- ynnä muissa asioissa täytyy pitää huoli siitä, että paikalliset sosiaali- ja terveysalan yrittäjät pystyvät kilpailemaan ja saavat toimeentuloa ja sillä tavalla. Mutta tosiaankaan niin muutoin tietotaito ei reitä kyllä tässä tähän kommentoimaan sen enempää. Näin tässä Pekka. Joo, tuosta, että eihän todellakaan ne riipu siitä, mutta ulkopuolelta ne noterataan, eli tavallaan niin kuin tämä, että tänne on saatu se lupa, ja silloin se tarkoittaa, että se on niin kuin aluekeskus. Ja mehän vaan sillä, tämä kaupunkiasia, vaan niin kuin sillä nostettaisiin se taso sille, mitä ulkopuoleltakin, ja se näkyvyys parani sillä lailla. Itse olin aikoinaan tietysti sillä kannalla silloin, että olin sen yöpäivystyksen puolella, koska halusin säilyttää sen signaaliarvon, että me pidetään täällä se, jotta se kantaisi tämän sen yli, että tämä sote-vaiheessa, mutta siinä päädyttiin siihen, mihin päädyttiin, ja minusta tämä ratkaisu, niin tämäkään ei ole huono, koska ei löydy kovin montaa kuntaa, että on kello 9 joka ikinen viikonpäivä, niin minusta sitä oikeastaan turha siitä puhuminen lopettaa, että se on huonosti. Se on useimmissa kunnissa, ei ole edes sitä. Ja se nyt on, täytyy niin kuin myöntää, että 99% lääkäripalvelujen tarvitsijoista saa sen. Eli se on hyvin pieni osa, joka tarve. Ja meillä on toimiva ensihoito, joka antaa sitten sen avun. Ja onneksi me ollaan 130 kilometrin päässä tuosta keskussairaalasta. Mutta että kyllä tämä on sellainen, tämä on tämmöinen niin kuin mielikuva-asia. Ja miksi me en antaisi sille, että kun virta vie näin ja meidät noterataan, niin se voitaisiin todeta tilanne, että ollaan monessa asiassa siinä kaupunkistatuksessa. Yhden esimerkin sanon, mikä on samalla lailla itse on se tavallaan pilattu. Eli Kemi-Tornion alueella olisi niin suuri mahdollisuus, kun he pistäisivät hynttyt yhteen, niin saada semmoinen toinen polaarikeskus Rovaniemen ohella. Mutta eivät kumpikin haluaa vaan pitää omasta päästään. Ja ovat noin 20, ne on todella pieniä, jos ajatellaan 22 000 asukasta. Yhdessä ne olisi noin 50 000, ja se painoarvo nousisi, se mikä tiedetään teollisuuskeskittymä, se nousisi heti lähestulkoon Rovaniemen rinnalle. Mutta nyt ne ovat lilliputteja, vähän niin kuin mekin monessa. Hyvä, otetaan lisää kysymyksiä, että pääsemme sitten, oliko sieltä löytyy, olisiko Hennalla sinne juoksuttaa mikkiä, siellä oli. Niin, Keino.
Muistuttaisin vain sitä, että Sodankylän kunta on myöskin kylien kunta. Meillähän Sodankylän lisäksi on 29 kylää ja siellä asuu merkittävää väärää asukkaita, yksi kolmasosa kunnan asukkaista. Nyt puhutaan tästä kaupungin varustuksesta, joka pitäisi lähteä käyntiin, eli satsaamaan. Mihin silloin satsataan? Tänne kirkonkylään satsataan, onko ne voimavarat pois sitten siltä kyliltä? Kylät on hyvin tärkeitä, matkailu on kovassa kasvussa, ja jos täältä tulee kaupunkinimi, niin haluaako Keski-Euroopasta hälisevästä kaupungista tulla sitten kaupunki, vai haluaako se tulla maaseudun rauhaan ja maaseudun kyliin? Eli vaikuttaako se negatiivisesti siihen imagoon? Mulla ei ole selvää kantaa sitten siihen, että kumpi se olisi meille parempi, mutta että kyllä Sodankylän kunnasta voimme olla ylpeä, ja sitä on kehitetty, jopa velkan määrä on nopea kasvu osoittaa, että on uskallettu kehittää. Kuitua tulee jokaisen kylään. Tähän kysymykseen minä voisin vielä pikaisesti liittää yhden somen kautta tulleen kysymyksen, kun ovat aika lailla samaa asiaa. Eli tällainen, onko mielestänne hyvä, jos kuntalaiset keskittyvät asumaan taajamaan, eli kaupunkiin, ja sivukylät kuolevat? Hyvin paljon edellisen puheenvuoron kanssa samaa asiaa. Joo, otetaan nyt ihan, saatte pyytää kommentteja, niin ei käy aina kierros. Täällä on varmaan semmoista, että niinku vaikka kunnan määrärahojakin tässä ajateltiin, että mihin ne kehittämisrahat sitten menisikö ne. Pekka lopetti äsken, niin ei aloiteta sinusta vielä. Otetaanpa Viljo ensin tällä kertaa tähän ja sitten jatketaan siitä. Ei tietenkään se sitä merkitse, että kuntahan on nyt viimeiset vuodet kovasti yrittänyt pitää koko kunta asuttuna ja kyliin kaikilla tavoilla yrittänyt saada sitä työtä ja toimeentuloa. Eli kyllähän se ensimmäinen lähtökohta kylissä on, että siellä on sitä työtä. Ja jos kaikki työpaikat tänne kirkonkylään sijoittuvat tai sitten tuohon pohjoispuolelle, niin kyllä sieltä on pitkä matka tuolta etelärajalta kulkea. Eli kyllähän meillä on ollut kova tavoite, mutta yllättävän vaikea on luoda niitä työpaikkoja sinne, että kyllä tämä on tämä nykyyhteiskunnan malli mennyt sellaiseksi, että niitä ei tahdo sieltä löytyä. No onhan meillä nyt olemassa miljoonien edestä hankkeita, joilla pyritään sitä, että ei pidä hätäillä vielä, että saattaa niitä työpaikkoja sinne tullakin. Ja se on valitettavaa, että sinne ei aina pystytä niitä palveluja siinä määrin järjestämään, kun olisi tarvetta, mutta ei tätä se kaupunkiasia. En usko, että sillä on niin kuin puoleen tai toiseen vaikutusta sillä kyllin. Että en tiedä Rovaniemen kokemuksia nyt, että kun sitten sentinen maalaiskunta liitettiin siihen Rovaniemeen ja sitten sen kyljen, että onko ne nyt kokenut sitten jotain, kun niistä on tullut sitten osa tuosta Rovaniemen kaupungista. No, poika asuu tuolla Iissä ja siellä liitettiin Ouluun, niin ei se ole sanottu, että hän äsken ole huomannut minkäänlaista muutosta tässä. Että vaikea puhua kaupunkilaisista. Mikko pyysi kanssa puheenvuoroa ja sitten Pekka. Joo, kiitos. Asun siinä hyvin pienessä maaseutukylässä 890 henkiä. Siinä on yksi työtön tällä hetkellä. Ja kyllä siellä on osissa noissa kylissäkin niitä työpaikkoja hyvin. Se on ihmisten aktiivisuudesta kiinni vain. Ja on pieni pelko, niin kuin Keino Tehino esitti, että jos alettaisiin kaupunkia tekemään, niin olisi se keskittäminen enemmän Sodankylän kirkonkylään. Mutta meillä on elävät maakylät ja maaseutukylät, ja koko kunta pysyy niillä pystössä tällä mallilla. Kiitos. Mitäs Pekka arvelee asiasta? Olisiko se kyliltä pois? Ei, koska minusta se vahvistaisi koko kuntaa tai kaupunkia. Ja jos ajatellaan matkailun vaikutusta, ja nyt esimerkiksi nähty tämä, että nämä hotellihankkeet on ollut ja niitä on tyrmätty omiin toimiin, eli tässä oli vähän tätä kehityksen, eli niissä on yksioikoisesti tietyt elimet sanoo, että kiitos ei. Kyllä mä sanon, että jos tämmöistä, että tämä kyläkeskusta kehittyy. Esimerkiksi matkailupalvelu, jos me saataisiin semmoisia, että ne ei ole pelkkiä näitä työmatkailijoita, vaan tulisi ihan tosissaan semmoisia, jotka tulisi tänne, niin missä ne ohjelmapalvelut olisi? Tuskin ne olisi tässä kirkolla tai tässä keskustassa kaikki.
kyllä se elävöittäisi myös, että niitä löytyisi. Sieltähän sitä on sitä aitoa ympäristöä ja pimeät ympäristöt ja metsiä ja muita erämaita. Niin takuulla, jos tämmöisellä positiivinen vaikutus, niin ei se tähän keskustaan rajoittuisi, vaan se olisi ihan kautta linjan ja se vaikuttaisi koko kunnan tai kaupungin kehitykseen. Ja eihän ne miksikään muutu siitä, tämä on nimike vain. Ja se, että meidän luonne säilyisi täsmälleen samalla, että ei sitä herättäisi niin kuin sen seuraavana päivänä, niin ei se lokka olisi muuttunut sen, kun ei siitä olisi tullut kaupungin osa. Se on tämän, jos tämä olisi tämän kaupungin luonne, niin kuin Rovaniemellä. Ja mä uskon, että Rovaniemellä, en usko, että siellä hirveän paljon on negatiivista. Ilman tuota kuntaliitosta, nyt jos puhutaan kuntaliitos on pikkusen eri asia, tai i, ne on aivan eri juttuja. Mutta tämmöisessä, niin meillähän on kylien kehittämisohjelma, ja jos kunta vahvistuu, niin kyliä voidaan vahvistaa, ja ne on resurssi siellä. Marja-Leena on tähän vielä kanssa näkemystä. Niin matkailuyrittäjien mielipiteenä nyt näyttäisi olevan sen tyylinen, että sillä millä imagolla tai tunnettavuudella sitä matkailukohdetta markkinoidaan, niin se on nyt lähinnä sen yrittäjän mietittävissä. Eli meillähän on nyt jo tämmöisiä niin sanottuja brändejä kuin Pyhä Luosto-alue. Eli ei se ole Sodankylän kaupunki. Ja sitten meillä on esimerkiksi vaikkapa Kaksilauttanen, että se on niin kuin alue, taikka se sitä markkinoidaan sillä nimikkeellä, ei sillä tavalla, että tervetuloa Sodankylän kaupunkiin, vaan se on tervetuloa Kaksilauttaseen tai näin. Eli taas sillä tavalla, että ei sillä kaupunkin nimityksellä ainakaan niin kuin heikennetä tilannetta, ja sitten se myöskin, että kyllä Sodankylän yrittäjät lähtee siitä, että myöskin siellä maaseutukylissä niin paikalliset yrittäjät pärjäävät ja että myöskin heillä on sitten se elinvoima ja elinmahdollisuus siellä, että ei olla ainakaan missään nimessä tältä päin tyhjentämässä kyliä. Hyvä, kiitos. Sitten oli siellä puheenvuoro. Minä voisin ottaa tältä puolen toisenkin. No niin, kerkeä ottaa sieltä mikin. Niin. Sari Aikio, ensimmäisen kauden valtuutettuna. Tässä pähkäilin kanssa, että mille kadalle tässä itsekin olen ja olen tässä nyt kuunnellut. Niin tässä nyt puhutaan aika paljon imagosta. Niin aika lailla samoilla linjoilla, mitä Marja-Leenakin on tässä, mitä on kuunnellut, että eikö voi olla kylällä hyvä imago? Pitääkö olla kaupunki? Eli eikö me voitaisiin rakentaa sellaista kylää, jolla olisi hyvä imago, että tarviiko sen olla kaupunki? Ja tässä niin kuin yksi yrittäjä sanoo, että hän lähtee täältä pian pois ja on alkanut miettiä tosissaan sitä, että lähtisikö paikkakunnalta, kun ei ole hyvät nämä yhteydet. Ei lentokentältä pääse esimerkiksi tänne. Eli ei minun mielestä niin kaupunki ihan tämmöiset kriteerit täyty vielä. Mutta että täyttyisikö ne sitten, jos meistä tulisi kaupunki? Että tämmöisiä ajatuksia. Joo, olisiko teillä tähän? Eli tulisiko, voisiko kylällä olla hyvä imago vai pitääkö olla kaupunki? Niin ihan puheenvuoroja. Aloitetaan Marja-Leenasta. No, taisin kerätä ensimmäisenä. Kyllä kylällä voi olla hyvä imago. Ja tässä viittaan edelleenkin siihen Viljon aikaisempaan puheenvuoroon, että kaikki nämä liikenneyhteydet ja muut, niin me voidaan satsata niihin myöskin kyläläisinä tai kuntalaisina. Ei välttämättä, me emme tarvitse siihen kaupunkia sinänsä. Taas mä voisin sitten tuommoisen pienen jäniskevennyksen sitten panna, että no, jos sitä avustusta nyt sitten sieltä ministeriöstä olisi hakemassa sitten kaupungista tämmöinen valtuusto tai tämmöinen pieni ryhmä kaupungista, olisiko sinne helpompi saada sitä rahoitusta siihen tienpätkään kuin se, että sieltä tulee sitten kuntalaisia tai Sodankyläläisiä, että en tiedä.
Mutta näin tästä vinkkelistä katsottuna, niin komppaan kyllä kysyjä. Sitten oli Mikko pyysi kanssa, eli miten voiko kylällä olla hyvä imago? Niin, eikö meillä ole hyvä imago nyt? Onko meistä joku sanonut, että meillä olisi huono imago tällä hetkellä? Kovin paljon kehuja on ainakin Sodankylästä tullut nyt joka paikasta. Kaikki on kehunut vähän niin kuin itseänsä ja kuntaa ja kylää. Ja minä sitä mietin, että onko meillä huono imago. Sitä voisi pohtia. Ja jonkun verran ollaan mitattukin, niin positiivista kehitystä on kyllä tapahtunut. Mietitään noita, tuossa tuli niitä seikkoja, niin kuin Marjaana, että kakslauttaisia, luostoa, kaikkia tuommoisia. Meillä ei ole puhuttu näistä meidän arvoista, niin kuin UKK-puisto esimerkiksi. Tuommoisia pointteja, mitkä on tunnettua meidän kylästä ja meidän imagosta. Vielä haluatteko kommentoida tätä, että voiko kylällä olla hyvä imago, Pekka? Kyllä se muodostuu sitä kokonaisuudesta, että ei täällä mikään ole niin kuin erillinen, mutta johonkinhan ne linkitetään kuitenkin, että onko se kylä nyt, jos puhutaan niistä kylistä, mistä Sodankylä koostuu, niin kyllähän ne kaikki kuitenkin mielletään. Ja tietysti niin kuin tämmöinen kakslauttainen, ne on oma brändinsä luoneet, Pyhä Luosto ja Luosto Pyhä, niin kuin mä käytin tuolla mieluummin niin päin sitä jopa, niin, mutta jossainhan ne sijaitsevat. Ja tosiaankin se, että mikä todetaan, että niin monesti ulkopuolelta miten ne ajatellaan, niin kuin tuossa oli siitä, että elokuvajuhlit tuli, ja niin ei se niin kuin sitä mieti, että ei se tulekaan tänne, kun tämä olisi kaupunki, koska se ulkomaalainen saattaa jo mieltää tämän. Se tietää, minkä tapaa, niin kun se tulee Suomeen, että millainen, kun se lentää tuosta yli, että siellä on järviä, metsiä. Niin se tietää tämän maan luonteen, se tajuaa, että täällä on joitakin, mutta ehkä se tajuaa, että sieltä löytyy sitten, kun siellä on joku town-nimitys, että se tarkoittaa, että siellä on jotain palveluja, ja hyvän tason, maailman tason elokuvajuhlat esimerkiksi. Eli nämä on niin kuin mielikuvia tuolla omassa päässä, mutta se, että niin kuin toi yrittäjien kannalta, sitä sanoo, että se on niin kuin, mä oon sanonut, että kunnan tämmöinen elinvoimamittari on siellä toimivien elinvoimaisten yritysten määrä. Mutta jos esimerkiksi sille yrityssektorille siellä on jotain apua, niin mä näkisin, että se on aika iso plussa. Jos ne pystyy omassa markkinoinnissa tunnettuudessaan hyödyntämään, niin se on valtava merkki. Oliko Hennalla tähän liittyen sieltä tullut? Kyllä. Juurikin tähän kysymykseen tai tähän aiheeseen liittyen on tullut siis kysymys, joka kuuluu näin. Elinkeinokoordinaattori mainitsi, että kansainvälisten toimijoiden kanssa ja englannin kielessä sana kaupunki on parempi ja luotettavampi kuin kunta kautta kylä. Onko näin? Pekka sieltä sai ensimmäisen puheenvuoron. Sulla on tähän vastaus. Kuitenkin jonkun verran tuota kieltä käyttää, niin se municipal on erittäin hankala käyttää. Se lipsahtelee. Muut puhuu monesti, että city, jopa city, niin kuin, joka on suurkaupunki, niin city of Sodankylä or town of Sodankylä, niin se on jotenkin helpompi. Se on erittäin, niin kuin, mä en tiedä, miten jotkut englanninkieliset alkuperäiset puhujat mieltää sen. Se on niille todella niin kuin omituinen tämä municipal. Eli kyllä se sielläkin olisi tämmöistä selkeyttää, ja ne näkisi täällä erämaiden keskellä, on täällä. Se on erittäin, että hei muuten, se mikä oli teillä se upea yökuva, niin se missä näkyy Jeesiojoki ja Kitinen, niin ei se kyllä aikalaiselta, niin kuin voi sanoa, että Amerikassakin on niitä erämaita lakkilukeessa, ne tulevat johonkin kaupunkiin, joka on aika kyläpahainen, ja sanotaan, että se kuva, niin se oli aika upean näköinen, niin kuin siellä näkyy tämmöinen taajama, jossa on valoja ja asukkaita, että niin kuin saareke tämmöisten erämaiden keskellä. Sitten Vilja. Tuossa täytyy Pekkaan kuin alussa, että kun on kaupunki, niin pääsee sellaiseen piireihin, että tuntee itsensä paremmaksi, niin valitettavasti ei minulle sattunut tällä lailla, vaan Pelkosenniemen kunnanjohtaja kertoi, kun oli tämmöinen Euroopan laajuinen kilpailu, missä sitten niin kuin piti sinne ilmoittautua ja siihen kilpailuun, että miten tämmöiset arjen turvapalvelut on järjestetty. Ja Pelkosenniemen kunta sitten, kun oli tämmöisessä arjen turvahankkeessa, voitti sen, ja sitten oli mennyt kunnanjohtaja pokkaamaan palkintoa sinne hieno areena siellä ja sinne korokkeelle, niin siellä oli 4 kaupunkia, joissa jokainen oli enempi asukkaita kuin Suomen kunnassa. Sitten hän Pelkosenniemen kaupungin johtajana siinä välissä oli, ja koko ajan puhuttiin siitä, että Pelkosenniemen City ja Meijöri, niin tuntuhan se siinä
mukavalta ja pääsi vielä sitten heidän kanssa istumaan näiden yli viiden miljoonan kaupungin johtajan kanssa samaan pöytään, niin kyllähän siinä sitten yleväksi tunsi itsensä, että saattaa siinä niinkin käydä, mutta tässäkin tuli se, että teoilla päästään samoihin pöytiin kuin enempi kuin sillä nimityksellä. Suoraan. Lyhyt kommentti ja sitten otetaan seuraavia kysymyksiä. Lapin sairaanhoitopiiri. Sodankylä on toiseksi suurin kunta siinä ja me kyllä valitettavasti edustavuudessa me on jääty esimerkiksi Kemijärvelle paikoista, hallituspaikoista ja jossain erityisesti tämmöisiä ryhmiä, niin siellä on voinut olla, että Sodankylän edustusta ei ole lainkaan. En tiedä, onko se ollut huonoa edustuksellisuutta, mutta onko johtunut siitä esimerkiksi, että mikä on tämmöinen perinteisesti koettu asema. Ja se, tosiaankin Lapin sairaanhoitopiiri, toiseksi suurin kunta ollaan siinä, niin hieman sitä saa itsekin miettiä, moni jos miettii, hei, siihen ei kuulu Länsi-Pohja. Me ollaan suurempi kuin Kemijärvi, niin miten me, hyvinhän me on saatu kuitenkin hoidettua, mutta että vähän tuntuu joskus, että ei ne kemijärveläiset välttämättä meidän asioita aja. Sitten sieltä oli, oliko tulossa sieltä takkaa kysymys, sieltä otetaan sitten. Parilla sanalla vaan Pekalle sanonut. Odotetaanko jo ilman mikrofonia, kun puhut, niin sitten se ei kuulu tuonne eetteriin. Siinä oli takana ensin, oliko Riikalla kysymys? Joo, on, kyllä. Okei, hei kaikille. Tosiaan Karppisen Riikka, olen Vihreiden kunnanvaltuutettu. Ja olen hyvin mielenkiinnolla seurannut tätä keskustelua ja itse myös pohtinut sitä, että mikä oma kanta on. Mutta tässä illan aikana on aika selvästi käynyt ilmi se, että me mietitään vähän niin kuin muiden kautta sitä, että minkälainen imago Sodankylällä on ulospäin. Ja tietysti se on ihan hyvä lähtökohta, mutta sitten me voitaisiin katsoa myöskin niin kuin ensin niin kuin itseämme kohti. Että tämä on myöskin identiteettikysymys hyvin vahvasti. Ja minun mielestä se on ihan realistista pohtia myös sitä omaa identiteettiä, että ollaanko me kaupunkilaisia, koetaanko me itsemme kaupunkilaisiksi ja ennen kaikkea, että eletäänkö me niin kuin kaupunkilaiset. Minusta Heino nosti hienosti tuossa esille sen, että Sodankylässä on tosiaankin sen 30 kylää ympäri tätä meidän pitäjää. Ja näissä kylissä eletään hyvin eri tavalla, mitä kaupungeissa yleensä eletään. Meillä siellä mettästetään, meillä kalastetaan, marjastetaan, on poronhoitoa, on hyvin tämmöisiä maanläheisiä elämänmuotoja ja harrastuksia näissä kylissä. Ja kyllä itsekin Kersilön kylän kasvattina siitä, kun muutaman kerran päivässä linja-auto menee ohi, niin mietin, että ei se minun olo varsin kaupunkilainen siellä ole. Sitten itse asiassa tähän kuntalakiin liittyen. Se on totta, että kuntalaki ei enää määrittele sitä, että kuinka paljon esimerkiksi asukkaita täytyy olla kunnassa, jos se haluaa muuttua kaupungiksi, mutta kyllä kuntalaki edelleen asettaa tiettyjä kriteerejä sille, mitä kunnan ja kuntalaisten ja valtuutettujen täytyy ottaa huomioon siinä vaiheessa, jos kunnasta ollaan tekemässä kaupunkia. Itse asiassa tässä on muutama näitä listattuna, eli vaatimuksia arvioitaessa tulee kiinnittää huomiota erityisesti kunnan kaupunkimaiseen rakenteeseen, toimintojen monipuolisuuteen ja kunnan tai sen keskusalueen kaupunkimaisuuteen. Ja esimerkiksi nyt näihin kyliin liittyen, niin melkein puolet Sodankylän asukkaista asuu kylissä ja viettää niitä erilaisia elämänmuotoja niissä kylissä. Eli tämä kaupunkikeskus ei ole suinkaan se, niin kuin se ykkösjuttu Sodankylän kunnassa. Ja toisaalta jos me mietitään logistisia ratkaisuja Sodankylän kunnan keskustassa, niin meillä on 2 liikennevalot, meillä on 2 liikenneympyrää, muutama yksisuuntainen tie. Eli se on hyvinkin erityyppinen, mitä esimerkiksi vaikka Rovaniemellä jo pelkästään on. Ja toisaalta, jos mietitään semmoisen ison kaupungin tai ihan siis keskikokoisenkin kaupungin siluettia, niin se tiivis rakentaminen näkyy korkeina rakennuksina, se näkyy kerrostaloina. Ja taas, jos me katsotaan Sodankylän kunnan siluettia, niin ei se ihan ydinkeskusta kyllä kerrostaloista koostu. Eli on hyvin monia tämmöisiä asioita, joista tämä niin kuin meidän erilaisuus tulee ilmi, ja minun mielestä se meidän erilaisuus on kuntana positiivinen. Meillä on paljon erämaita, niin kuin mainittiin, meillä on UKK-puistoa, meillä on Pyhäluostoa, meillä on siis 1/3 melkein kunnan alueesta pinta-alallisesti on erilaisia suojelualueita tai luonnonpuistoja tai kansallispuistoja. Ja sitten vielä lisäksi siihen, että jos me halutaan olla kaupunki, niin minusta se lähtee yritystoiminnan, se lähtee palveluiden, se lähtee asukasmäärän kasvattamisesta, se lähtee niin kuin niistä perusasioista, joilla sitä niin kuin kaupunkimaisuutta mitataan, eikä siitä, että me vaihdetaan meidän nimike ja status kaupungiksi ja odotetaan, että jotain tapahtuu. Kiitos. Pekalla oli tähän lyhyt kommentti ja sitten meillä on täällä pyydettyjä puheenvuoroja. Sinä nojaat
tuotte tämmöisiin stereotypioihin, että mikään ei saa muuttua, ja haluaisitko sinä, että tänne rakennettaisiin korkeita taloja sitten? Niin, eikä tuota kylissä, että ne pitäisi muuttua jotenkin kaupungin. Minusta ne on luonteenomaisia. Ja Sodankylä, oli se kunta tai kaupunki, niin se ei kyllä poikkea. Mä sanon esimerkiksi Kuhmo, joka on erämaistaan tunnettu, jossa esimerkiksi oli minusta taisi niitä elokuvan kohtauksia johonkin kuvattu. Kuusamo on yksi Suomen tunnetuimpia kaupunkeja, ja juuri se on tunnettu luonnosta. Ja sitten siellä on semmoisia toimia tai tapahtumia, jotka tunnetaan maailmalla. Suuri osa Suomen kaupungeistakin on hyvin maaseutuvaltaisia, ja sinä siellä Helsingissä olet, niin siellä on esimerkiksi yksi Suomen tunnetuimmista, hienoimmista luonnonpuistoista, Nuuksio. Onko se Espoon alue? Se on kaupungissa, se on Suomen toiseksi suurimmassa kaupungissa, ja siellä kaiketi on eniten kävijöitä ehkä Suomen luonnonpuistoista. Eli tässä, ei tässä haeta sellaista, että joku aamu herättäisi, niin kuin se olisi jotenkin erilainen. Ei ne ihmisten olosuhteet, mutta jos ne vuosien mittaan jonkin verran esimerkiksi kaupunkinimityksen käyttöönoton kautta, niin niillä taataan niitä parempaan suuntaan, niin onko sinne kuntalaisille huono asia? Ja kunnalla on tietty tämmöinen brändi, jota voidaan vahvistaa aika helpostikin. Ja yksi keino on tämmöisessä Sodankylän asemassa olevalla kunnalla on esimerkiksi mahdollisuus käyttää sitä kaupunkinimitystä. Hyvä. Sitten mennään eteenpäin. Täällä oli Ville on pyytänyt puheenvuoroa. Otetaan tästä toinen mikki kanssa. No joo, tässä olisi niin paljon asiaa, joka välissä pitäisi pyytää puheenvuoroa, mutta yritän nyt malttaa. Olisin niin kuin ensimmäisenä niihin kielellisiin asioihin, että eihän noilla voi olla oikeasti merkitystä, että Euroopan kielistä niin municipal-sana on niin valtavasti käytössä. Se on Saksassa, kaikissa latinalaisissa maissa, Espanjassa, Portugalissa, Ranskassa, Italiassa. Se on ihan arkipäivää niille niin kuin kuntasana meille. No, sitten enemmän tähän, toi Riikan puheenvuoro oli todella hyvä, että se on harmi, että Kuntaliitolla tai kellään ei ole suosituksia. Ne ei tarvitsisi olla mitään lakeja tai asetuksia, voisi olla suosituksia, että miten ajatellaan. Että ne on liian ympäripyöreitä, että koetaanko me tämä keskusta kaupunkimaisena, koska joku kokee näköjään. Mutta sieltä voi hyvin kaivaa niitä vanhoja määritelmiä, että kaupunki on määritelty niin, että kun 90% kunnan väestöstä asuu ydinkeskusta-alueella, niin silloin puhutaan kaupunkimaisesta keskittymästä. Meillä on alle 50% vissiin tälle. On 60, okei, okay, joo. Ja, joo, ja näin se voisi ollakin, että eikä meidän pitää ottaa vertailuun semmoisia niinku muita kuntia, jotka on lähtenyt tähän jostain muista syistä, tai ne on vanhoja kauppaloita, jotka on saanut automaattisesti tämän statuksen, mutta me voitaisiin itse asettaa itselle tavoitteita, että esimerkiksi Tilastokeskus määrittää niin kuin 15 000 ja risat on se raja, miten he laskevat kaupunkeja, ja se perustuu siihen kuntien asukasluvun mediaaniin, joka on 15 000, ja kolmasosa kunnista sitten täyttää tämän, on yli 15 000 asukasta. Ja mehän voidaan tehdä tämmöinen tavoite, että panna tavoitteeksi, että sitten kun meillä on kaupunkimainen keskusta ja 15 000 ihmistä, niin vaihdetaan se nimi. Ja jos vielä halutaan näitä vertailuja, kun sä vertasit näihin Kuusamoihin ja muihin, niin me voidaan ottaa tuosta vertailuksi vaikka Tuusula. Aika lähellä on Helsinkiä, moottoritien pätkä pikkuinen, ajetaan 12 minuutissa ja ollaan Tuusulassa. Ja siellä on kaupunkimainen keskusta. Kävelykadut, isoja virastotaloja, ja se on kunta. No joo, toi on ihan hyvä näkemys kyllä joo, mutta pysytään tässä puheenvuorossa vielä ja muistutan niistä mikrofoneista, että sinne eetteriin ei kuulu kotikatsomoihin sitten mitään, mitä me emme mikrofoniin puhu, mutta lyhyesti vielä, lyhyesti täytyy jatkaa seuraavien. Yhteen vielä tämä homma, että ei vertailla muihin, vertaillaan itseemme. Tämä oli naseva lopetus. Sitten siellä on Tuula on pyytänyt puheenvuoroa ja sitten oli siellä kanssa, niin jos minä juokstan täältä Tuulalle ensin ja laitetaan täältä kiertään sitten. Ole hyvä. Joo, kiitos. Tuula Annala ja Sodankylän kunnanvaltuutettu ja kunnanhallituksen jäsen. Ja ensinnäkin, mulla ei ole mitään kysymystä, mutta ihan omia ajatuksia ehkä muutamalla sanalla haluaisin tässä sanoa. Tosi mielenkiintoista keskustelua. Ja haluan kiittää tästä osallistava Sodankylä-hankkeen toimijoille, että tämä on ollut tosi tämmöinen
hieno juttu, että ollaan saatu aktivoitua meitä kuntalaisia näin sekä puolesta että vastaan. Mä ymmärrän ihan hyvin molempia osapuolia, koska silloin kun Pekka sen aloitteen teki ja niitä allekirjoituksia siihen keräsi, niin kyllä mun piti jonkun aikaa sitä miettiä, että lähdenkö siihen mukaan siihen aloitteen allekirjoittamiseen, mutta sitten minussa on semmoinen puoli, että pitää uskaltaa välillä heittäytyä, niin ajattelin, että kyllä tämä kortti kannattaa katsoa ja kääntää, että jos siitä vaikka Sodankylällä jotakin hyötyä olisi. Mutta itse Helsingissä syntyneenä ja suurimman osan elämästäni Sodankylässä asuneena nuorena aikuisena tänne työn perässä on tultu, niin Sodankylä on minulle erittäin rakas ja tärkeä paikka. Ja tämä on varmasti ihan yhtä hyvä paikka, oli tämä sitten jatkossa kaupunki tai kunta. Mutta tämmöinen hanke, tai tämä keskustelu, mikä on nyt käyty, niin tähän antaa meille päättäjille tosi arvokasta tietoa kuntalaisten ajatuksista. Ja silloin se on sen tarkoituksensa täyttänyt, että herkällä korvalla kuunnellaan edelleen, että mitä uutta tietoa tähän aiheeseen liittyen tulee. Mutta toivottavasti tästä ei tule mikään jakolinja, että tämä olisi niin hengen tärkeä kysymys, että panisi vähän niin kuin, porukkaa kahteen leiriin. Että kuitenkin meistä jokainen siellä, missä me liikutaan, niin me ollaan sen oman kunnan niitä parhaimpia ja tärkeimpiä suurlähettiläitä, että missä mennään, niin kehutaan Sodankylää. Ei kehuta turhaan kuitenkaan. Ja paljon ollaan tänään kehuttu, mutta siellä oli sitten seuraava puheenvuoron pyyntö, niin kulkeutuuko sieltä meillä mikki nätisti? Kiitos. No joo, minä olen autioneuvos Attasesta. Minulla varsinaista kysymystä ole, mutta jonkun sanan haluan sanoa. Ja aika paljon olen ollut metsässä ja tässä tuli ja luin sompio, että tämmöinen tilaisuus. Mitä onpa mielenkiintoinen paikka, että tuolla pitää kyllä lähteä käymään, vaikka missä olisi. Se mulla meni sitä sitten ohi, että siellä kauppaliikkeessä joko se meni se kalluppi ohi vai onko se tulossa, jossa saa painaa sitä naaravaa naamaa tai sitten sitä rummaa naamaa. Mie kyllä irvistelisin siinä aivan varma, jos pääsen painamaan. Nauravat naamat ja rumat naamat ovat vasta tulossa, eli ensi maanantaista lähtien 2 viikkoa, 16.10. vai 29.10. No niin. Ja sitten 60-luvulla olin Sattasen kansakoulussa. Sitten mentiin keskiluokkaan ja opettaja Helvi Ylitepso meille selvitti, että minkälainen on se kaupunki. No se on, siinä on korkeita taloja, niitä on paljon lähekkäin. Ja kyllä mulla se on jäänyt niin kovasti mieleen. Ja sitten kun mietin, että meidän kunnan pinta-ala on 12 004 kilometriä, meitä on 8 000 täällä. Onko se kaupunki? Toista 4 kilometriä joka asukkaalla tilaa. Ja sitten se ensimmäinen kaupunkikokemus vielä oli melko karmaseva. Serkkupojan kanssa menimme Rovaniemelle, vai oliko se kauppala vielä silloin. Olin 15-vuotiaan ja täti asui siellä. Ja siihen aikaan oli se muotia täällä, vai oliko se käytännön semmoinen, karvalakit oli semmoisia lammasnahkaa, lyhyttä nahkaa, jossa oli tämmöiset pystöt. Ne oli nauhalla tuosta päältä kiinni, niin kuin nykyisin, niin se oli nauha, että no sitten me jäimme, oliko se linja-asema vai mikä siinä, ja jäimme siihen ulos, oli kova pakkanen vielä, ja siitä käveli ihmisen, mihin meni, ketä täältä meni sinne, ja no meidän piiritti sitten niitä kaupungin poikia, tuli siihen meidän kokoisia, vähän isompiakin, niitä oli aika paljon, ja ne sanoi, että jaa, tulkaa katsomaan, että ne on tullut pystökorvia tuolta maaseutulta. Ja ne niin kauan oli siinä, kun se täti tuli meidät hakemaan, sitten me vasta pääsimme puheen, että oikein mukavalta tuntunut kyllä. Ja no sitten semmoinenkin asia luin jostakin, että kaikki maapallon ihmiset sopisivat tähän meidän kunnan alueelle seisomaan. Tällä hetkellä, joka maapallolla ovat, että meillä on niin valtava tämä alue, ei se mikään kaupunki. Enkä minä usko, että jossakin Koitilaskairassa tai Pomokairassa, Vasakairassa, ei sinne päällysteitä teitä vieltäisi kyllä. Ja sitten lopuksi vielä sitä tutkittua tietoakin on, että olen kuullut, että kaupunkiajossa menee polttoainetta paljon enemmän. No niin, saatte käytännön vaikutuksia.
onko sitten meillä vielä sieltä linjoilta semmoisia kysymyksiä, mitä voisi nostaa? Joo, minulla on vielä täällä muutama kysymys. Ja tässä on puhuttu nyt meidän kunnan pinta-alasta ja asukasluvusta, niin tämä sopiikin nyt tähän aiheeseen. Jos nyt kaupunkia lähdetään perustamaan, miltä kuulostaisi kuntaliitos Kittilän, Sodankylän, Savukosken ja Pelkosenniemen kanssa? Tässä olisi jo väestöpohjaa kaupungiksi vai mitä? Kittilän ja Sodankylän palvelut yhdistettynä ovat jo kaupunkitason palveluita. En muista, kuka aloitti viimeksi, mutta tämmöinen iso kuntaliitos, olisiko se sitten jo sitä metropolin luokkaa, niin otetaanko kierros panelisteilta ja Mikko voi aloittaa, että miltäs kuulostaisi? Hurjalta kuulostaisi, mutta mehän odotamme tätä tulevaa maakunta- ja sote-uudistusta. Sieltähän meillä tulee niitä yhdistymisiä. Mehän olemme se keskipiste, niin kyllä meillä joku yhdistyy kylläkin sitten. Mitäs Viljo on mieltä? Tässä muutamia vuosia sitten, kun tuli tämä malli tuolta valtioneuvostolta pitää tämmöisiä 20 000 euro, eikö asukkaan koko kuntia muodostaa, jotta palvelut säilyy. Ja meni sitten ministerin tilaisuudessa tuolla Rovaniemellä, oli kaikki kunnat kutsuttuna ja sanoi, että Sodankylän tavoite on takaisin palauttaa 1916 rajat. Niin sehän herätti naapureissa melkoista, kollegat oli 2 vuotta puhumatta sen jälkeen. Niin en tiedä, onko se hyvä ajatus. Ainoa tämä on tietenkin mielenkiintoinen hyvä ajatus, mutta sitten vaan pelkää jo sitä sotaa, että missä se on se keskusta sitten. Tämä on myös tärkeä näkökulma. Mitäs mieltä Heikki? Aika hurja ajatus. Tuossa itsekin pitkään näillä harva-alueilla asuneena, niin jotenkin koen, että kyllä näitä henkisiä piikkilankaitoja tuolla kuntarajoilla on aika paljon. Että ehkä meidän kittiläläinen vieraamme voi kommentoida myöskin, miten hän sen näkee. Hänhän on nyt murtanut näitä rajoja tästä ihan ilmiselvästi. Mutta ei varmasti sitä ole, mutta tuo mitä tässä aikaisemmissa puheenvuorossa tuli, että kun tulee tämä sote- ja maakuntauudistus, niin sen myötähän meille tulee yhteiskunnassa todella merkittäviä muutoksia. Ja eihän tämä Suomi ole valmis niiden uudistusten jälkeen. Se on yksi steppi, jonka seurauksena tulee varmasti monia muita askelmerkkejä vielä toteutettavaksi jatkossa. Voi miten ihana ajatus. Sittenhän katsotaan, että Sodankylä säästyisi niiltä kulttuuritilojen rakentamisesta, kun ne siellä Kittilässä on jo. Saatiin ratkaisu tähänkin. Otetaan vielä Pekka. Joo, kyllä se varmaan se kuntaliitosten aika meni sillä tavalla, että silloin ajattelin, että jos Pelkosenniemi ja Savukoski olisi, niin sitten olisi päästy koko tästä nimestä. Että se olisi varmaan ollut tämä Sompion pitäjä. Pitäjähän on tosi hyvä historiallinen nimi. Sitten vähän historiaa viettään, että kyllä siellä on Pietari Brahet ja muut ollut, kun täällä on ollut alle 500 000 asukasta ja silti on tuohon erämaihin kaupunkeja kuin kaupunkioikeuksia. Ja kyllä ne on ollut siellä Ruotsin kruunun piirissä, on ajateltu, että Suomea kehitetään, niin eikö sinne annettu kaupunkioikeuksia. Siellä on Brahet, nykyiset Nurmekset, näitä muita, niin kyllä ne vaan on säilyneet siellä ja niillä on aikansa ollut merkitys kehittää niitä alueita, vaikka ne on nykyäänkin edelleen aika syrjäisiä. Mutta nyt taas voisi tästä asiasta, että eihän tästä mitään riitä asiaa. Tämä on mulla ollut ihan tämmöisenä ajatella, että jos siitä olisi mahdollisuutta kehittää ja parantaa näitä asioita, niin siksihän tämä ei tästä varmaan tuli mikä tahansa sitten päätös, niin riitaa tarvitse tehdä. Mutta tuossa tuli vaan kun tuo kunta-asia, niin mihin ne yleensä ne kunnat, naapurikunnat liittyvät? Eikö ne tahdo liittyä niihin keskuskaupunkeihin? No niin, täällä oli jo taktinen sitten näkökulma, mutta sitten meillä Kittilä puheenvuoro. Ole hyvä. Joo, tuosta kuntaliitoksesta. Itse olen tosin Kittilässä kunnanvaltuutettuna, niin kyllä se ensi alkuun kuulostaa ihan hyvältä kuntaliitos, niin vaikka tuohon Tepsa Jeesion paikkeille keskus siihen, mutta eihän siitä tulisi mitään me kittiläläiset, me heti erottaisimme kaupunginjohtaja siinä ensimmäisenä. No niin. Otetaanpa sieltä sitten vielä lisää kysymyksiä. No niin, päästiin tämmöiseen kevyelle linjalle, niin täällä on sitten tämmöinen kevyt kysymys. Mitä järkeä on muutaman kaupan kirkon kylästä tehdä kaupunki? Aivan naurettavaa. Mitä vikaa meidän kirkon kylässä on? Kukas haluaa, olisiko nyt sitten Vilja, joka aloittaisi
tähän? Ei varmaan, se melkein mitä tuossa alussa jo sanoin, niin ei varmaan ole mitään vikaa kuntana säilymisestä. Eli tämä on juuri, kun täällä monessa puheenvuorossa on tullut, että tämä on kyllä vähän siitä, että miten meistä itse kukin tuntee tämän asian ja näkee sen kaupungin ja pohdiskelee sitä sitten tietysti eri näkökulmista, että onko sillä jotain imagovaikutusta, mitä sillä on muuta vaikutusta. Ja ymmärrän tavallista kuntalaista, että eihän sillä lailla ole merkitystä, mutta se on tämmöinen tunnekysymys vaan, että eihän tässä varmaan siitä ole kysymys, että meidän kunnassa ja kirkonkylässä olisi jotain vikaa. Että niin kyllä vielä toistan senkin, mikä on monta kertaa tullut, että ei se kaupunkinimitys lisää yhtään palveluja, jolloin me itse sitä sitten kehitä ja lähde niitä tekemään. Sitten aika Heikillä. Ei mulla oikeastaan muuta tohi, että onko mitään vikaa. En mä näe, että on mitään vikaa. Musta Sodankylä on tänä päivänä hyvin dynaaminen kuntakeskus ja elinvoimainen. Ja kun tuossa päivisin katsoo tätä liikennettä ja seuraa, miten rakennetaan, miten siinä maansiirtoajoneuvoja kulkee ja kaikkea, niin kyllähän me ollaan ihan niin kuin kärjessä näistä lappilaisista aluekeskuksista. Meillä on paljon vireämpää täällä tällä hetkellä kuin on missään muussa näistä Lapin aluekeskuksista. Kiitos. Jatketaan siitä kierrosta. Ei Sodankylässä ole mitään vikaa. Ja että miten parin kaupan keskustasta nyt voisi tulla kaupunki. Ei voikaan. Siis sieltä nyt puuttuu se niin kuin tässä on sanonut, se kaupunki-imago. Mutta että meidän pitäisi niin kuin porukalla nyt lähteä tekemään ihan konkreettisesti sellaista työtä, että me saisimme tänne lisää asukkaita, että me saataisiin sitä ostovoimaa, jonka puitteissa sitten yrittäjät pystyisivät sitten näitä kauppoja pitämään. Että tämmöisellä asiakaskunnalla, mikä tällä hetkellä Sodankylässä on, ei ole mikään ihme, että meillä on siellä tyhjiä liiketiloja. Ihan lyhyt kommentti tähän puheenvuoroon, oli Viljala. Tuosta olisin kanssa pikkasen eri mieltä, että eikö Sodankylän kuntalaisilla ostovoima sodankyläläisten tulot asukasta kohti taitaa olla neljänneksi eniten Lapin maakunnassa. He ovat viimeisen 6-7 vuoden aikana kasvaneet 10-15% käytettävissä olevat tulot enempi kuin koko maassa yhteensä. Että kyllä meillä ostovoima on lisääntynyt, mutta ehkä tämä joku muu syy siihen, että palvelut on lähtenyt, niin on nämä verkkokaupat ynnä muut. Ja kääntäisinkin katseen sitten tuonne yrittäjien puolelle, että onko siellä nyt ihan kaikki sitten tehty, että vastatakseen tähän näiden verkkokauppojen hyökkäyksiin. Sitten jatketaan sitä alkuperäistä kierrosta, eli onko Sodankylässä jotain vikaa, niin kuin se meni? Ei todellakaan, mutta mä vaikka todettaisin se tilanne, että minusta tuo dynaamisuus on hyvä sana. Tässä minulla on näitä aina ottanut, jossain on sattunut tulemaan vastaan tällaisia. Esimerkiksi tässä oli tämmöisen reppureissaan ja bloggarin, täällä on vuodelta 15, päivä 6. Päivä, jolloin opin, ettei Sodankylä olekaan kaupunki. Kun se ulkopuolelta sitten tässä oli hyvä, että tämä oli minusta kaikkein paras. Sitä koulutuksesta ei aika harvoja kaupunkia, missä on yliopistoja, mutta meillä on kuitenkin tätä toista astetta ja siitä pitäisi pitää huoli. Niin oli tämmöinen tutkijoiden yö ja tässä oli tämmöinen juliste ja siellä luki sitten, että mukana 14 kaupunkia ympäri Suomen. Espoo, Helsinki, Joensuu, Jyväskylä, Kajaani, Kuopio, Lahti, Oulu, Rovaniemi, Savonlinna, Sodankylä, Tampere, Turku, Vantaa. Ja tuosta voi sanoa, että niistä liikenneyhteyksistä, niin meillä on muuten Jyväskylän kanssa tiettyjä yhteyksiä. Se on Jyväskylä, se on kyläpahainen ollut. Sinne on muuten aika huonot yhteydet. Sieltä on niin kuin helpointa Helsinkiä ja autolla, että siellä on huonot vähän junayhteydet. Lentokenttäkin on, että joutuu kiertämällä menemään, että se ei oikein. Että se on vähän umpiperäinen. Mä sanon, että meillä on logistisesti, meillä on aika nopeasti tuossa niin 130 kilometrin päässä. Tai 150 kilometrin sisällä meillä on 3 kenttää. Että aika hyvin pärjätään sen suhteen. Ja sitten tämmöisiin suurkaupunkiin, kun siihen Helsinkiin, sitten mä vertaisin vielä vähän tuonne New Yorkiin, että siellä ne ilmoittaa, että sen kaupungin niin kuin läpiajaminen on 2 tuntia. Se on suunnilleen sama kuin meilläkin ajetaan Raudanjolta tuonne 2 lauttaisen. No, 2 tuntia niin, siinä menee. Me suurkaupungin läpiajaminen. Nyt iso omenakin mukaan ja markkinointimateriaalit on valmiina, mutta vaan aloitettiinko me, joko sinä sanoit Etkerin, mikä Sodankylässä on vikana, jos on? Ei mikään vikana.
Nyt voin puhua kunnanhallituksen puolesta. Tähän asti olen puhunut yksityishenkilönä, mutta voitte käydä netissä katsomassa pöytäkirjan viime kokouksesta. Siellä on Sodankylän yrittäjät ja kunta ja kehittämispuoli alkanut kehittämään tätä Sodankylän kuntaa taas tätä itse Kirkonkylän keskustaa. Ja se on kunnanhallituksen oikeastaan yhteinen kanta oli tässä asiassa, että nyt on ollut paljon hankkeita, jotka on ollut tuolla niin kuin kunnan alueella, mutta tämä keskusalue on jäänyt huomioimatta niissä. Ja siellä on yksi hanke ja lisää on tulossa ja toivotaan, että niistä saadaan niitä piristysruiskeita tähän keskuksen alueelle. Hyvä. Sitten vielä siellä semmoisia kysymyksiä, mihin ei ole tullut missään minä töissä. Minä otan nyt semmoisia kysymyksiä, jotka on kohdistettu varmaan niin, että kunnanjohtajamme niihin vastaa. Eli ensimmäinen tämmöinen, pysyvätkö oppilaskohtaiset koulutuksen järjestäjille tulevat valtionavut samoina, vaikka kunta vaihtuisi kaupungiksi? Entä työntekijöiden palkkojen kehitysalue ja syrjäseutulisät? Niin kuin jo aikaisemmin sanoin, niin nämä valtionosuuslait ja opetuksen rahoituslait ja kaikki ovat sama huolimatta siitä, onko kaupunki ja kunta. Eli kaikki nämä luetellut, eli toista vielä, että mihinkään maksuihin, tuloihin, valtionosuuksiin, veroprosentteihin tällä ei ole mitään vaikutusta. Ei myöskään syrjäseutulisät säilyy niin kauan kuin se ihminen on, oli se kunta tai kaupungin palveluksessa. Meillä alkaa täältä väki pikkuhiljaa vähenemään, niin onko nyt aivan semmoista, mistä olisi tullut useampaa kysymystä, vaikka me voidaan koota sitten vielä myöhemmin vastaukset sinne meidän nettisivulle niihin, jos sieltä vielä tuli joku kysymys, mitä ei, mutta onko joku, mikä olisi noussut monta kertaa nyt siellä esille? Monet näistä kysymyksistä on nyt semmoisia, että niihin on vastattu tavalla tai toisella. Yksi kysymys on semmoinen, mistä me ei olla vielä keskusteltu, ja se kuuluu näin. Me oikeastaan voidaan tämä ottaa nyt viimeiseksi kysymykseksi. WhatsAppikin on nyt hiljennyt. Aiotteko tulevaisuudessakin ottaa kuntalaiset näin aktiivisesti mukaan päätösten valmisteluun? Siihen nyt varmaan viestintäpäällikön ominaisuudessakin voin minäkin vastata, että kyllähän se kuntalaki sitä meiltä edellyttää, mutta että mitäs meillä on kunnanjohtaja ja päättäjät sitä mieltä, että jatketaanko näitä? Kyllä, kun sopiva aihe tulee, niin otetaan. Olen samaa mieltä, että kun tulee tämmöinen kiinnostava aihe, jonka tiedetään kuntalaisia kiinnostavan, niin totta kai otetaan. Ja Hennala jäi tuossa mainitsematta, että ollaan vähän kehittämässä eri kanavia eri ikäryhmille, että saadaan sellainen osallistumiskanava, mitä niin kuin luontaisesti käytetään. Jos joku lukee sanomalehtiä, ei surffaa netissä, silloin on sanomalehti, nuorisota chattailee ja WhatsAppissa ja missä on, käytetään sitä. Ne, joita kiinnostaa tulla paikalle, ne järjestetään niille. Eli monenlaisia kanavia käytetään, niin kuin täällä tulikin, että tämä on meidän velvollisuus olla. Kunhan tässä nyt ei vaan mennä sitten siihen, että tehdään näitä kuntalaiskyselyitä ja sitten vähän opportunistisesti käytetään, että ahaa, tätä mieltä on kuntalaisten enemmistökin äänestetäänpä ja kunnanjohtajakin tekee sen mukaan esitykset sitten, että totta kai tässä kuitenkin pitää pitää sitten se kunnan kokonaisnäkökulma aina esillä. Ja itse haluaisin vielä tähän lisätä ja valtuutettu Karppiselle myös samalla vastata siitä, että kuinka tämä tulevaisuudessa tulee jatkumaan, niin tämähän ei ole mikään uusi asia Sodankylän kunnassa tämä osallistuminen. Nyt on vain lähdetty ihan niin kuin lähtökohtaisesti sitä kehittämään uudesta näkökulmasta. Paljon on aikaisemminkin jo ollut osallisuutta. Ja mikä minua itseäni henkilökohtaisesti tekee minut hyvin iloiseksi ja uskon siihen, että tämä tulee jatkumaan meidän hankkeen jälkeenkin, on se, että minun toimistoon viikoittain tulee joku henkilö, joka sanoo, että hei, meillä olisi tämmöinen juttu, mihin me haluttaisiin osallistaa, miten me se tehtäisiin. Ja esimerkiksi ensi viikolla niin olen teknisten palveluiden ja meidän hyvinvointikoordinaattorin kanssa, niin molempien kanssa pitkät tapaamiset siitä, että kuinka heidän haluamissaan asioissa sitä osallisuutta voi käyttää mahdollisimman helposti ja niin, että tavoitetaan mahdollisimman paljon ihmisiä. Hyvä. Sitten lyhyesti nyt pistämään sitä kysymysvirtaa. Aivan mahtavaa, että on tullut näin paljon keskustelua ja kysymyksiä tullut teiltä ja kannanottoja ja sieltä
sieltä linjoja pitkin myös ja vastaillaan niihin sitten loppuun vielä siellä meidän kotisivuilla. Mutta nythän prosessi jatkuu tosin niin, että maanantaista lähtien meillä tulee ne hymynaama Happy or Not -laitteet tuonne ruokakauppoihin, eli löytyy S-Marketista ja sitten näistä kahdesta keskon kaupasta. Lidliin ei valitettavasti sitä laitetta saanut. Eli nämä tulee maanantaina. Sitten me tehdään vielä kunnan nettisivuille ja Facebookiin tehdään myös jonkunnäköinen tämmöinen pikkukysely, missä sen oman kantansa voi asiaan esittää. Mutta jotta tämä nyt olisi myös sitten vähän leikkimielisestikin kuntalaisraati, niin siksi siellä on siellä penkkien alla semmoiset punaiset ja vihreät laput, että mehän haluamme tietää, että mitä mieltä te olette. Eli me toivoisin, että nyt sieltä nostaisitte rohkeasti lappua pystyy, eli vihreät laput ylös silloin, jos oot tämän kaupunkinimityksen käyttöönoton kannalla, ja punainen, jos vastustat. Eli jos haluat, että... No sitten voi jättää lapun nostamatta. Et ei tietenkään, me ei pakoteta ketään olemaan mitään mieltä, mutta että jos nyt tuli kanta selväksi, niin olkaa hyvä. Tämä on vähän niin kuin Kummelissahan taisi olla aina joku äänestys, niin mitäs värejä sieltä nousee? Aika lailla. Eli punainen, jos vastustaa, ja vihreä, jos on kaupunkinimityksen kannalla. Aika lailla 50-50 tällä hetkellä on katsojissa. Tästä me saatiin hyvä käynnistys tälle meidän kannanotolle ja toivotaan, että ihmiset osallistuu aktiivisesti nyt sitten näihin meidän muihinkin kyselyihin. Kiitos oikein kovasti teille tästä. Kiitos. Ja panelisteille myös.